Tervehdys arvoisat katsojat. Tämä kävi kivasti, kun tämä tuli näin päin nyt tämä takakuva. Noin, vaihdetaan sitä ääninlähde nyt. Noin, mulla oli tuossa väärät äänenlähteet ja kuva oli väärä ja kaikki oli väärin, mutta tässä nyt mennään. Jatketaan sitten näin. Tervehdys vaan ja mukavaa maanantai. Morjesta vaan Eetu. Tänään herkutellaan, kuten tuossa kuvakkeessa oli, niin täällä on mansikoita. Eli nyt herkutellaan mansikoilla. Makso 6,35 € taisi olla mansikkojen hinta. Mansikoiden hinta. Miten se nyt kuuluu? Voisi me kiittää. No kuuluuhan se perkeletto näiden kanssa. Morjesta vaan Katja ja mukavaa maanantaita. Eli tässä oli pahat tilanteet tänään muuten. Kerron kohta, mutta maistetaan ensin mansikoita. Ihan ok, vähän isoja nämä mansikat on, mutta ensimmäinen otanta ihan ok. Tänään on muuten 13. päivä, niin se liittyykö se siihen? Ei oikein keskellä tuo ukko täällä. Ukko oli vähän siirtynyt virheen. Vino, monnes vai erittäin hyvin sanottu ja mukavaa maanantaita sullekin. Tässä on tämmöistä vaatimatonta apetta nyt vaan ja mansikoita. Mut joo, tänään oli lähellä 13. päivä. Mä ajoin Satasen alueella 100 kilometriä tunnissa. Ja 100 kilometriä ajoin Satasen alueelle. Yhtäkkiä mä mietin, että jotain liikahti tuo pusikos ja vaistomaisesti hiljaisin vähän, mutta sitten mä joudun tekemään hätäjarrutuksen. Peura perkele tuli eteen. Ei mikään iso peura, semmoinen keskikokoinen, mutta lujalla vauhdilla se tuli, niin suoraan eteen paino peura. Oli muuten aika lähellä peurakolari. Kyllä olisi harmittanut. Ehkä peurankin puolesta, mutta se auto olisi kyllä mennyt rikki. 100 oli vauhti. No, tietysti mä vaistomaisesti vähän jarrutin ja sitten jarrutin vielä lisää, mutta kyllä siinä törmäyksessä varmaan 7-80 olisi vielä vauhtia ollut. Oli kyllä tiukat päivät. Eikä se ollut ainut. Mulla oli tänään kyllä semmoinen päivä, että ensimmäisenä kun mä ajelin menee rauhallisesti aamulla, niin kettu pomppi vastaan. Kettu tuli niin tästä kuljettajan reunaan, mutta se ei tullut tielle, se meni tonne sivuun. Ja sitten kun mä jatkoin ajamista, niin sitten tuli tää peura perkele. Peuran perkele tuli tielle. Eikä se siihen loppunut. Jonkun ajan päästä tuli sitten vielä jänishyppi tielle. Ja arvatkaa loppuuko se siihenkään. No ei loppunut. Mutta se jänis ei ollut hirveän lähellä, että se oli kuitenkin sillä tavalla, että oli varmaan se 100 metriä matkaa. Mutta sitten siitä hetken päästä eteenpäin oli jäänyt jänis auton alle ja siinä oli linnut sen kimpussa, niin mä kun tulin paikalle siihen, niin siinä oli yksi lokki sen jäniksen kimpussa. Lokki lähti lentää ja siis melkein tuli tuulilasista sisään, meni tuosta ihan katon yli. Et mä mietin nyt, että näin monta elukkaa oli tänä aamulla liikenteessä, niin jos miettii tätä asiaa, kun 13. päivä
Niin oliko se sitten huonon onnenpäivä vai hyvän onnenpäivä? Tähän makuasia. Erittäin hyvin sanot, mitä helvettiä, tunnin etu ja se eilen myös, aika sikä tosiaan näin paljon painoa. En mä tiedä, johtuuko se siitä. Tänään mä tuossa istuskelen ja mietin, tunnin päästä on live tai vähän reilu, niin mä ajattelin, että voin mä laittaa sen 6 jo. Että tämmöistä. Toivottavasti et pystyt kestämään nyt, että tulikin hieman aikaisemmin. Katja saa peuraa nykyään enemmän kuin hirvi. Onneksi peurakojas harvemmin lähtee henki, mutta kuin peuralta. Joo, mutta kyllä se harmittaa, kun auton maski menee paskaksi. Että siitähän ei Katja tule entisensä, vaikka se korjataan vakuutusyhtiön toimesta. Niin siitä ei tule entisensä. Kyllä se jokainen kolari aina jättää jälkeensä. Ja sitten se muu vaiva, mikä siitä tulee. Hyvä, jos auto jää siihen. Että siinä olisi kaikki suunnitelmat mennyt tällä viikolla kyllä ihan piparissa. Aika mielenkiintoista, että nyt aamussa oli Nooman telkkä evukkaa, mutta toisaalta nythän on kesä kauneimmillaan. Kesä on kauneimmia ja elukot on paljon liikenteessä. Niin tuossa kun telkkarissa nämä ituhippelijät on valittanut, kun on niin vähän hyönteisiä ja kaiken näköistä, niin kyllä mä sanon, että niitä on ihan riittävästi ollut. Mun mielestä niin kun, mä en muista monen vuoteen, että niin moni paarma olisi purrut, mitä tänä kesänä on purrut. Et paarmoja ainakin on ihan helvetisti. En mä tiedä, hyttysiä sitten ollut vähemmän, mutta kyllä niitäkin muutama on nähty. Miksi supersattia ei voi antaa? Ei voi tässä lähetyksessä. Tämä on Pohjanmaan kanava. Huomenna aamulla tulee tuonne Rautarunnari-kanavaan. Mä oon sillä tavalla tehnyt molemmilla, niin mä saan käytettyä noita krediittejä, niin kuin tuplamäärä. Mutta en mä tiedä, jos tässäkin tulee tehtyä tarpeeksi monta kertaa live, että tulee toi katselutunnit täyteen, niin kai tähänkin saa sen päälle. Sanoisin kyllä, että nämä mansikat oli ihan ok. Että niin kuin, voi sanoa jopa hyviä. Mä en tiedä sitten tämmöiset miettiä, että tämmöiset isot mansikat, että nämä ei ole niin hyvin, niin kyllä omalla tavalla se ajatus mulla itselläkin on, mutta nämä on aika isoja, mutta nämä on vähän makeita vielä. Että ei aivan täydellisiä, mutta ne olisi siis täytekakus, nämä olisi hyviä. Nämä olisi näyttäviä ja hieman makeita. No. Mitäs tässä muuta? Maanantaissa mennään ja 13. päivä ja jalkapallo on seurattu. Tänään ei tuo jalkapallon. Katjakin saa tänään nukkua sitten, kun ei tule jalkapalloa. Tuossa mä menin eilen 9 nukkuu, miettikää 9. Ja heräsin 5 aamulla. Erittäin hyvin sanottu sanokin tässä, että alkaako ikä tosiaan noin paljon painaa, niin mietin, mustahan tuli ihan mummo. Mä menen 9 nukkua ja herään 5 aamulla. Näin on. En tiedä, väsytti vaan niin perkeleesti. Kai se on, vaikka mä oon kattonut yötä myöten noita jalkapalloja, niin unirytmit on silleen sekaisin kesällä aina muutenkin, kun aurinko paistaa ja
Sitten on aina semmoisia hetkiä, kun kerrankin mäkin menin vähän niin kuin blötköttelemään, että ei tässä kuitenkaan unitu, niin nukahdin perkele heräsin aamulla. Se on harvinaista serkku. Mulla on aina ollut vaikea nukahtaa, siis pennusta asti. Ja sitten joskus tulee silleen, että sitten saa se unen päästä kiinni. Ja jos te mietitte, että sitten on nukkunut koko yön, niin onko sitä pirteempi? Paskan marjat, yhtä väsynyt onko muuten. Kati sanoi, että joo, kyllä ylirytmi on vieläkin sekaisin potkupallojen takia. Joo, kyllä. Kyllä se vaikuttaa, mutta eipä noin enää kauan kestä. Ja elokuussa, Katja, pääsemme sitten Premier Fantasu Liigaan ihmettelemään. Ja hei, tänä vuonna muuten voisi tehdä myöskin tuon jääkiekkoliigan, kun tuo Jokerit nousee tuonne sarjaan, niin pitäisikö Katja vielä jääkiekkoon sotkeutua? Vaikka ei toki näistäkään ei mitään tule, mutta jos sen lisäksi vielä sotkeutuisi tuonne jääkiekkoon. Mä häiritsee, kun tuo kuva on väärinpäin. Mun täytyy kääntää se. Hetkinen muuten, onko se mä laittanut sen roskikseen, katsotaan. Täällä ei näy kyllä. Tästä ei näy tietenkään roskakori. Huomenna olisi vaihdot tehtävä 2:2 mennessä. Mä voisin tässä, mä menen pieneksi hetkeksi sivuun, mutta otan tästä kopion tästä kuvasta ja mä käännän sen toistepäin. Ehkä se näin on tehty. Ei onnistu, meni vähän. Uusiksi. Sano se nyt sitten. Noin, sitten vekslataan täältä auki. Joo, mulla oli noissa monta kuvaketta, tässä mä oon oikein heittänyt pois ne. Tosta. Noin. Pitäisikö mä vähän sitä vetästä? No, ehkä se tommonen kelpaa. Eikö tällä nyt niin iso väli? Noin, sitten jatkamme taistelua. Erittäin hyvin sanot, polttelee pikkusikaren huomisen Ranskan voiton kiinni. Älä nyt vielä polttele. Sä oot kyllä niin hätäinen kanssa. Katsotaan, saataisiko me nyt se kohdille. Ei. Miksi se veti näin? Miksi se vetää sen väärinpäin? Ai sulla on taas kova joukkue. Tätä mä koitan kääntää tuon vielä kerran. Mä oon nyt kääntänyt sen monen kertaan. Nyt mä käännän sen noin päin. Kääntääkö se nyt sen sitä automaattisesti toista? Oikeita asioita. Noin. Tallennetaan. Noin. Ok.
Ja nyt toteamme taas, ettei sekään. Älkää nyt mitään sikareita ruvetko vielä polttelemaan, se on kyllä hyvin ennenaikaista. Miksei tämä nyt käännä tätä tuolta? No niin, nyt tuli oikea päin. Oho, olihan siinä vunteeraamista. Joo, kova joukkue kyllä. Katsotaan nyt, miksi se joukkue, niin se saisi olla aika kova, koska musta tuntuu, että et sä sieltä nousee enää. Että sä oot niin kuin peli on pelattu. Eetu, sä oot väkivaltaisen sikanat laittaa, jos tulee Ranska vie. Eihän se Espanjaa voita. Siinähän on pieni virhe vielä. Eihän se nyt Espanjaa voita, sehän nyt on selkeä. Mutta miten sitten tuo Argentina Englanti, miten siitä käy? Puhukaapa siitä vähän. Sehän me tiedämme, että Espanja voittaa Ranskaa, mutta miten käy tuossa Argentina Englanti? Mitäs Katja, Kane on sun suosikki pelaajia. Eikö sullahan se Messi siellä? Ai helvetti sentä. Mutta mun mielestä siis joukkueen Englanti on parempi kuin toi Argentiina. Mitäs mieltä te olette, arvoisat katsojat, siitä? Ei sitä erittäin hyvin katsota millä kierroksella. Se on siis tuommoinen peli, missä katsotaan koko kausi, eikä yksittäisiä kierroksia. Koitais nyt ymmärtää pelin säännöt ensin. Se olisi eduksi aina, kun ymmärtäisi pelin säännöt pelatessa. Hahmosat Enkku vie kullan. Eetu, sä oot ennen turnausta veikkasi Espanja ja mestaruus Ranska on vakuuttanut pelillisesti enemmän. Onko vakuuttanut? Eihän Espanja ole vissiin päästänyt kuin yhden maalin. Oliko näin, että Espanja on yksi maali? Mä en nyt muista tarkkaan, ei se montaa päästänyt. Katja, sä kyllä Argentiina sen vie. Niin. No joo, Katja, sullahan on se Messi siellä, mutta riittääkö se niin pelkkä Messi Englantiin vasta? Kerpelä Moria, komia tausta, Argentiina tietenkin. Tämä on aika hauskaa muuten. Mä oon Eetun ja ton erittäin hyvin sanotun kanssa täysin eri mieltä. Mä oon sitä mieltä, että Espanja vie. Ja sitten tuosta Argentiina-Englanti-pelistä mä oon sitä mieltä, että Englanti vie. Ja Katja ja Kerppeni on eri mieltä. Eikö tää kukaan ole mun kanssa samaa mieltä? Hyykö te olette ilkeitä ihmiset tänään? Maanantai-päivä vielä. Tuopponen, sä oot Argentiina oikein vakuuttanut paitsi yhdessä ottelussa jämäjoukkuetta vastaan. Erittäin hyvin uskon, että Ranska on ottamatta laadukkaampi materiaali. Ja sehän ei sun arviosta taas perustu mihinkään. Hahmo sanoi, että toi teksti suora taustalla on väärinpäin katsojalle. Eikä se enää ole, mä just käänsin se. Miten se on? Niin on. Voi jumalauta, mulle se näkyy. Mä nyt vaivan näin, että mä käänsin sen. Ja täällä se näkyy. Mulle näkyy tästä toistepäin. Voi jumalauta. Tää on raskasta tänään. 13. päivä. Katsotaan. Saisimme tosta sen nyt sitten. Nyt mulla näkyy itsellä se väärinpäin, niin miten se näkyy täällä? Nyt se näkyy teillä oikein, kun se näkyy mulla väärinpäin. Onpa hassu. Joo. Eetu sanoo, että ei ne päästänyt, mutta ei ole Ranskaa ja hyökkäyspä Ranska taas sen vakuuttaa, että enemmän kuin Espanjaa. Nyt on korjattu teksti. Mulla se näkyy nyt tässä väärinpäin, mutta se näkyy teillä oikeinpäin. Nyt on ukko ihan väärässä paikkaa täällä. Tässä panostaa vähän tonne. Menikään se oikeaan suuntaan. Pannaan vielä tätä äijää tonne. Joo, se on hassua kyllä, tämä näkyy täällä. No niin.
Aika varovaisesti siirtely. No, ehkä se tässä on. Mutta paras matsi tähän mennessä oli kyllä Argentiinan nousu Egyptiä vastaan. Se oli huikea peli. En mä tiedä, oliko se paras peli. En osaa kyllä sanoa. Niin. Mun mielestä se Belgian peli oli aika hyvä kanssa. Ja on siellä ollut monta hyvää peliä, se on vähän vaikea sana. Periaatteessa Brasilia ja Norjakin oli aika hyvä peli, että nämä on näitä. Mutta periaatteessa olet Argentiina myönteinen, niin silloin se sulla on paras peli. Mä oon taas Espanja myönteinen, mutta Espanjan pelit on ollut kyllä semmoista niinku, Espanjan pelit on ollut tekemällä tehty, eli ne on pelannut hyvin ja voittanut, että se on riittävää ollut. Eli Espanja on hyvin tasavahva joukkue kyllä. Vaikka se on siellä huippujakin, se Jamali loistaa Ranskaa vastaan. Siellä verkko pölisee nyt, kun Jamali tekee maaleja. Kerppelä, että kyllä me käännetään sinut vielä tässä 2 päivän aikaa keskiviikkoilla ja huomaat istuvasi raitapaita päällä TV:ssä. Ei saatana. Perkele, mä en uskalla edes postia katsoa. Katja on työntänyt sinne messipaidan, niin mä oon pistänyt postilaatikon niin, köydellä kiinni, niin sinne ei voi mitään työntää. Siellä olisi muuten messipaita mulle. Eetu sanoo, että no totta, että näissä kisoissa on paljon hyviä pelejä, mutta se jää nyt mieleen. Tapsan mielestä hyvä, että Viikinki öyhötys loppu. Ei, kai se on kiva, kun oli tommonen hyvä juttu. Mun mielestä oli ihan hauskaa, kun ne Viikinki öyhötys. Se on vähän saman tyylin, kun oli aikoinaan Islannilla oli se niin vähän saman tyylin. Eetu pitää sen silti fantasusta edelleen. Joo, Jumali on kyllä hyvin, se on, mun mielestä se on saanut huonosti pisteet siihen, että miten hyvin se on hakenut paikkoja, mutta se on vaan onnistumisesta kiinni. Erittäin hyvin sanottu, Englanti voitti tuomaripelillä Norjan. Joo, se on aina kun joku joukkue häviää, niin se on aina tuomaripeli. Joka matsistahan on melkein näin sanottu, että. Mutta onneksi hei, Ranska-Espanja pelissä ei tarvi näin sanoa, koska Espanja sen voittaa. Toki ranskalaiset voi syyttää tuomaripelistä. Varsinkin jos se pelataan niin Etelä-Amerikassa. Kerppen saa teillä Norjaan jatkoon meno kovinkaan kaukana. Joo. Se on vähän toi, kun se oli niin paljon tuon Haalandin varassa, tai Haalandi. Ja sitten niin, paljon niitä meemejä on nyt tehty Haalandista. Kyllä Haalandi omalla tavallaan on noiden kilpailujen tähti kuitenkin. Eihän sieltä ole kenestäkään puhuttu niin paljon nyt kuin Haalandista. Ympäri maailmaa on tehty meemejä ja kaiken näköisiä TikTok-videoita ja muuta. Että periaatteessa niin Haalandi on ollut kisojen ykkösjulkis tällä. Messi ja toi Ronaldokin on jäänyt varjoon, kun on Haalandista puhuttu. Vai mitä mieltä Katja olet? Eikö se ole vähän käynyt niin, että Messi ja Ronaldo on jäänyt vähän varjoon, kun Haalandista on niin paljon vouhotettu ja puhuttu ja tehty kaiken näköisiä. Yleensä tuommoiset pilajututkin on semmoisia, että nehän on selkeätä mainostusta ja fanittamista. Katja, Pariisissa varmaan pelaa, voitti tai hävisi Ranska. Kerppels Kongo ja se toinen Afrikan maa yllätti hyvällä hyökkäävää syöttöpelillä. Tarkoitatko Marokkoa? Marokkohan on tunnetusti hyvin pelannut jalkapalloa. Tarkoititko sitä Marokkoa siinä? Vai tarkoititko se jotain Afrikan maata? Tämäkin on vielä. Periaatteessa noin Pohjois-Afrikan maassa, niin voiko niitä sanoa Afrikan maiskaan, niin kuin Marokko ja Egypti ja Tunisia ja niin edespäin. Katsotaan, jääneet varjoon.
Eetu sanoo, että nuoremmat valtaa estradia ja vanhukset siirtyy sivuun. Niin, siitä on sukupolven vaihdos on nyt kyllä käynnissä. Se on niin monella pelaajalla sama, että on vieteri on niin sanotusti käytetty. Ja niinhän se on kaikkea aikansa. Katja sanoi, niin, nythän lisätään entisestään joukkueiden määrä 2-3-2-0 kisat. Loistavaa, mä oon sitä mieltä, että hyvä. Lisää joukkueita vaan, niin saadaan enemmän pelejä. Ja mutta silti mä mietin, että tuskin Suomi pääsee kuitenkaan mukaan, vaikka niitä tulisi sinne 200 joukkuetta, niin ei siihen Suomeen nähdä, että Suomen taso ei vaan riitä. Vai uskooko joku oikeasti, että Suomi voisi seuraavissa kisoissa näyttäytyä, jos ne lisätään määrää? Erittäin hyvin sanotulle jaettu ykkös ja Messi, Haaland, toisen Mbappe ja 3 Dembele, top 3. Niin. Modesta vaan Petri Hourula tuli tänne mielisteleen Katjaa. Voi saatana. Mun täytyy hakea nyt hermokaavit tästä kyllä. Pette, miksi tämän teit? Ai Pete mielistelee, kun otit multa modet pois aikoina. Niin, kun sä et ole Pete jäsen. Jäsenillä pitää olla jäsen täytyy olla, jos on moderaattori. Mutta voihan Pete sut laittaa tässä kuule moderaattorissa. Tässähän ei ole vielä jäsenyksiä tässä kanavalla. Annatte me tosta saakka. Mitäs Pete nyt? Rupeatko nyt kehumaan sitten Espanjaa? Joo, mä sanoin silloin tuolla Rautarunnan kanavalla, että jos on moderaattori, niin täytyy olla jäsen. Mutta tässähän ei ole jäsenyksiä vielä ainakaan. Senegali, okei. Okay. Erittäin hyvä, että Ronaldo ei mahdollista top 15. No joo. Jos sä katsot top 15 maalit, niin kyllä sinne mahtuu. Vetä nöyrin kiitos modeesta. Kerro juuri lisää vaan innostaan junioreita mukaan lajiin. Mä oon kieltämättä jäänyt vähän näiden kylmäkahvikoukkuun. Ja tässäkin äsken mä mietin kahviin, niin sitten olisi taas pitänyt erikseen tehdä, mutta tää oli vaan kotiin jääkaapista, niin meni. Katsotaan, paljonko nykyään pitää olla videolla näyttökertoja kuukaudessa, että saa kaupallistamisen päälle. Ei se näyttökerroista ole kiinni, se on katselutunneista. Eli vuodessa täytyy olla, oliko se nyt 3 vai 4 000 näyttökertaa. Eli periaatteessa tämmöisiä lähetyksiä, kun te viittii tehdä parikymmentä, niin siinähän se sitten on. Mutta joo. Eli se on näyttötunneista kiinni. Mutta päivittyy tosi huonosti, ainakin mulla on päivittynyt noin. Mulla taisi nyt olla vähän yli 900 olikohan se, mitä se nyt oli? 900 vuoden aikana näyttötunteja.
Mutta katsotaan, eiköhän tässä niitä tule äkkiä sen tarpeeksi. Katsotaan sitten, mitä se tuo tullessaan tälle kanavalle. Mutta nämähän on omalla tavallaan erilaisia kanavia, vaikka molemmissa näitä livejä tulee, niin nämä on omalla tavallaan erilaisia kuitenkin. Tuossa oli muuten hauska juttu, kun mä kävin kuvaamassa tuon Ratikan liityntäpussin tuossa Tampereella eilen. Ja niin tässä on hauskinta siinä ei ole se itse tapahtuma, vaan tämän päivän uutisissa siitä puhuttiin, että tämmöinen liityntäbussi on liikenteessä ja oli niin oikein kuvan kanssa, niin meikäläinen oli ennen sitä, mä olin ennen noita uutisia. Katja, sä oletko muuten tutkinut Spotifyn puolta, jos katoin sijoituskästi poikien videoja, siellä saa paremmin tulla kuin YouTubessa. Spotify. En mä ole sitä miettinyt edes. En ole semmoista miettinyt ollenkaan. Mulla on vähän semmoinen sisältö kuitenkin, että ei mulla ole mitään kauheita kontentteja täällä, että jotkut pistää vähän donateen välillä ja jotkut liittyy jäseneksi, että siinä se melkein on ja sitten mainokset pyörii. Tämä on semmoista pennikauppaa mulla, mutta se on mulle ihan hyvä oikeastaan, se sopii mainiosti, että saa pikkasen kuluja suoritettua, mutta ei pääse nouseen päähän niin kuin jollain tuo kick-puolella, ne on ihan sekaisin, kun niille tulee rahaa joka suunnasta. Mutta sehän vaatii myöskin, että sitten ne örveltää ja pörveltää joka paikassa, että nämä on vaikeita juttuja. Pete sanoi, että Rautarunen Katja on ollut mun ylimuoden aikojen alusta, eikä se ole vaatinut muuta kuin oikeudenmukaisuutta kai oikein kirjoita. Näin se on, Pete. Katja on ollut oikeudenmukainen ja lisäksi Katjalla on hyvä huumorintaju, ettei ei Katja niin kuin siihen taivu yhtään. Että sehän siinä on niin kuin hyvän moderaattorin tunnusmerkit, että oikeudenmukainen lisäksi sitten on vielä huumorintaju, semmoinen mikä sopii kanavan sisältöön. Meillähän eri kanavilla on erilainen huumorintaju. Näinhän se menee. Tällä kanavalla muuten, huomaatko Katja, että ei yhtään toi Google hylännyt noita viestejä. Se on vähän outoa. Sen toisen kanavalla se tekee vähän välistä. Pete sanoi, että toki jossain vaiheessa poisti jokaiset oikeudet, kun joku alkoi perseilemään. Siis ihan kaikilta toki on niitä lisännyt sitten aikojen saatossa. Niin. Erittäin hyvä, plus Katja ei hengalle ei rappiotupas. Joo, sekin vielä, kyllä. Kyllä. Rappiotupet on oma lukunsa kyllä, että ne on sitä itteensä. Kyllä ne vaan on sitä itteensä. Vittoita on hyvin. Mä siis vastustin henkeä ja vereen näitä kylmäkahveja. Mä ajattelin, mitä järki on tehdä kylmää kahvia, että eihän siinä ole järjeä häivää. Mutta sitten kun mä oon itse ottanut, tässä on proteiinikin jumalata 3,2 grammaa 100 millilitrassa, eli tässä kun on 250, niin tässä on 7-8 grammaa proteiinia tuossa. Tuo on melkein kuin proteiinijuoma, lisäksi siinä on kahvia. Puolet vähemmän kuitenkin kuin kahvissa. Katja siellä yhdessä lähetyksessä laittoi joka toisen tarkastukseen. Taisi olla silloin, kun Minttukin pahoitti mielensä. Niin, pahoittiko siitä mielensä, kun ei saanut viestiä läpi? Mikä siinä on? En mä tiedä. Ei tiedä, mistä kukakin pahoittaa aina mielensä. Eipä niitä tiedä, joo.
Pete sanoi, että Katja saattoi olla lähetys, otin kaikilla sit oikaiset pois. Niin, se oli Peten lähetys, jossa Minttu pahoitti mielensä, joo. Minttu hauska. Mutta yleisesti voisi sanoa, että ei kai näissä kannata mieltään pahoittaa. Nämä on tämmöistä höpötystä ja pöpötystä. Ja käyttäytyy hyvin, niin voi täällä höpötellä. Jos ei käyttänyt, niin ei voi höpötellä. Ei kai se sen ihme. Mä en oikein ymmärrä, että miksi siinä voi suuttua. Mutta toki mä ymmärrän, että toisilla on vähän kiukkuu välillä päällä. Ja eikä se alkoholi ainakaan paranna sitä kiukun määrää. Mutta kyllä toi Peten kihdin hoitaminen on mullekin jäänyt niin kuin takaraivoon, että mä tuossa yksi päivä kävelin ja sitten mulla oli takataskussa oli tuonne pussi, niin mä otin muutaman tölkin tienposkesta talteen ja otin siitä muutama ja sitten mä katsoin, siellä näkyy semmoinen sininen vähän kauempana, niin mä kävelin siihen luokse ja mä sanoin, että jaha, täällä on joku hoitanut kihtiä täällä ja pistin sen mukaan, eli tämmöinen Pete hauska. No sitten rupesin itse nauraa, että voi helvetti, että tämä kihtilääke on jäänyt takaraivoon. Mutta kyllä mä nyt yleensä otan, jos mä löydän tölkkeeni mukaan. Katja sanoi, että alkoholi monellakin lisää raivoamista. Pete sanoi, että rauhoittaa joku siellä pänni, silloin porukka esiintyy toisena, näin muistelisi. Okei, joo, niinhän se monesti on. Niinhän se monesti. Sehän on siinä, jos menee moderaattoriksi, niin voi vaihtaa sitä nimeä sitten. Ja se on näin. Siitäkin on aikoinaan monesti tapahtunut noissa, että joku tulee ihan niin kuin kiltillä nimimerkillä ja sitten se vaihtaa siihen johonkin toiseen ja rupeaa pännää porukkaa. Tämmöistä on sattunut kanssa. Mutta nykyisin se vähän helpottaa, kun nimimerkkiin perässä lukee. No, teilläkin on tuo numero. Katsotaan muuten, tuleeko tässä numero. Ei pitäisi kyllä. Mä oon silloin aikoinaan ottanut tämän nimimerkin sillä tavalla, että ei tule numeroa, niin katsotaan. Ei tule. Se on vaan pelkkä Pohjanmaa. Sama on siinä rautarunnari. Se on pelkkä rautarunnari, ei ole mitään numeroita. Eli mä otin silloin heti, kun mä oon nämä kanavat laittanut, niin otin sen, että rekisteröinen, niin ne on vaan pelkästään noin. Peten oli pakko tehdä ratkaisu. Mutta jos miettii teidän numerosarjaa tuossa Katja Innasi voi kyllä olla muitakin, se on ihan selkeä. Mutta onko Petri Houruloita muita? En tiedä, voi olla. Katsotaan hakuun Petri Hourula, löytyykö sieltä muita Petri Houruloita? Voi muuten olla. Vaikka sukunimi on harvinainen etunimi ei välttämättä ole. Uutiset. Työnantaja myös tukenut kannustaa tästä hyvä jatkaa. Toteaa Hourula. Mikäs tämä uutinen täällä? Onko tämä Pete käynyt? Eikö se ole Joni Hourula, ei ollut Pete. Ei ainakaan äkkipäätä löydy. Tämä on niin YouTube-painotteista tämä. Joo, ei ainakaan tosta löydy. Katja sanoi, että numero voi ottaa poiskin, mutta se toimii samalla tarkastusnumero, niin olkoon. Pette sanoi, että Petri on paljon, mutta ei tällä numerosarjalla.
Niin, sehän se. Mutta saiko tuon numerosarja itse määrittää vai onko se annettu tuolta? Toihan on aika hankala muistaa tuo numerosarja. Katsotaan, että joo, meitä on pääkaupunkiseudulla Liepeillä 2 Katja Innasta joskus tullut puheluita, jotka kuuluvat heille. Joo. Sehän on sama, että meikäläisen nimisiäkin on henkilöitä on muutama, vaikka mä oon luullut, että mun nimi on ihan uniikki, niin niitä on kuitenkin muutama. Niillä on joku välissä eri nimi tai sitten jotain muuta, mutta aika mielenkiintoista. Pitäisi keksiä semmoinen nimi, ettei kenelläkään ikinä, vai ei, voiko sitä keksiä, kun vaivalla teet ja keksit, niin sieltä tulee vastaan joku saman nimi. Petri Horroita oli ennen internetiä joka 5 kappaletta, kysystä aikoinaan numerotiedostossa. Nykyään yhden toisen olen löytänyt Facebookista. Mun nimisi on ainakin 2 muuta. Toisella on vaan se, että se on niin kuin etunimenä molemmat ja sitten on sukunimi on eri. Mutta sitten on saman niminen ja sama sukuniminenkin, että aika mielenkiintoista. On näitä joo. Sehän voi sillä mennä, kun on kaukas suku, niin siellä on niitä esi-isiä saman nimisiä, niin niiden mukaan annettu nimiä ja niin edespäin. Katsotaan, että onhan näitä keksittyjä niin kuin Sarasvuo ja Helmenkalastaja. Onko Sarasvuokin keksitty? Joo. Mutta mietitpä Katja, kuinka paljon tuo poliiseissa on keksittyjä nimiä. Siellä on kaikennäköistä suurnäkkiä ja jättikarhuja ja ties mitä siellä on. Niin jokainen ymmärtää, että poliisissa ei voi ton nimisiä olla. Että siellä on aika paljon, kun katsotte joku haastattelu, niin se on aina joku mahtipontinen sukunimi ja tiedätte itsekin, että ei se voi pitää paikkaansa. Että kyllä ne tavallisia virtaisia ja järvisiä siellä on kuitenkin, eikä mitään suurnäkkejä tai mitään muuta. Poliisille annetaan joku suoja sukunimi, ettei niitä seurata tai muuta. Kysytään tekoälyltä, Katja, tämä asia. Mitäs hän sanoo tästä? Mikä on Jari Sarasvuon oikea nimi? Jari Sarasvuon virallinen ja oikea nimi on Jari Sarasvuo, alun perin Jari Isometsä, mutta hän muutti sukunimensä virallisesti Sarasvuoksi vuonna 1991. Ootko nyt ihan oikeassa, että Jari Isometsä on ollut? Anteeksi, muistin väärin. Jari Sarasvuon entinen nimi oli Jari Heinonen. Hän muutti sukunimensä Sarasvuoksi vuonna 1991. Jari. Kyllä teit nyt taas niin pahan virheen tässä. Tässä livessä kuunnellaan, täällä kaikki ihmettelee, miten sä taas hölmöilet. Pahoittelen sekoilua, olitte täysin oikeassa ihmetellessänne. Jari Sarasvuon syntymänimi oli itse asiassa Jari Kustaa Heinonen A, ja hän otti sukunimen Sarasvuo käyttöön vuonna 1991. Meni 2 Jaria pahasti sekaisin, kun sotkin Jari Isometsän tähän. Kiitos, kun korjasitte heti. Jari Kustaa Heinonen. No mikäs on sitten tämän monissa tosi TV-ohjelmissa ollut Helmenkalastajan oikea nimi? Juhana Helmenkalastajan, alun perin Diili-ohjelmasta tunnetun reality-hahmon, oikea syntymänimi on Mikko Juhana Närhi. Hän muutti sukunimensä virallisesti Helmenkalastajaksi vuonna 1997. Tarkistetaan vielä, että oletko ihan varma, että on näin. Kyllä, tästä olen ihan varma A. Hänen virallinen nimensä on Mikko Juhana Närhi. No niin.
Kerppiläiset Urmas Yläpöyrö on hyvä nimi. Toihan on siis jostain Pirkka-Pekka ja Ouke Kallialasta sarjasta toi Urmas Yläpöyrä. Pete sanoo, että Suomessa joku 130 hourulaa, ei siellä Petriä ole, ja sitten toiset kolmannet päälle taitaa olla ainoa, mutta joo. Niin vaikea sanoa, Pete. Siellä voi olla semmoisia, jotka ei ole julkisista rekistereistä. Että. Kate, joo, tiedä, onko ne vaihdettuja sukunimiä tai vain haastatteluja varten. Niin, jos haastatteluun muutetaan se nimi, mutta kyllä mä jotenkin epäilen, että niillä on poliisiviran puolesta lukee eri nimi. Pete sanoo, Katja Innanen, et sinäkään ole Katja Innanen, vaan sinulla luultavasti on toinen, jopa kolmaskin nimi. Niin, Katja, sä oot siis ne poliisien nimet, joo. Katsotaan, kysytäänpä täältä, tekoilet. Kuinka monta Katja Innanen nimistä henkilöä löytyy Suomesta? Suomen Digi- ja väestötietoviraston nimipalvelu tilastoi etu- ja sukunimet erikseen joten tarkan etunimi-sukunimi-yhdistelmän Katja Innanen haltijoiden määrää ei voi julkisista lähteistä tarkistaa. Katja on annettu nimeksi yli 28 000 naiselle. Kuinka monta eri vaihtoehtoa Google löytää noita? Väestötietojärjestelmästä ei saa tarkkaa määrää, mutta Google-haulla nimeä Katja Innanen käyttäviä eri henkilöitä löytyy karkeasti arvioiden noin 5-10 yksittäistä profiilia. Joo, näin me tässä mietittiinkin, kiitos. Eipä kestä. Mukava, että asia selvisi. Kokeiles vielä tämä toinen henkilö, mikä on tässä paikalla, Petri Hourula. Näitäkin vissiin muutama on. Digi- ja väestötietoviraston mukaan Suomessa on tällä hetkellä alle 30 Horula-nimistä henkilöä ja Petri on nimenä erittäin yleinen. Ei Horula, vaan Hourula. Ahaa, Hourula muuttaa tilanteen. Digi- ja väestötietoviraston mukaan Hourula-nimisiä on Suomessa tällä hetkellä noin 120 henkilöä. Googlehaun perusteella Petri Hourula-nimisiä henkilöitä löytyy julkisista profiileista, kuten LinkedInistä ja yritystiedoista, vähintään 2 tai 3 eri yksilöä. Kiitos. Ole hyvä. Katjojakin löytyy 5-10 ja Petri Hourula teki ainakin 3. Tuleeko tästä nyt identiteettikriisi tai krapula, Pete? Pete, et ole yksin. Se on vain niin kuin alien 8. matkustaja. Avaruudessa et ole yksin, vai miten se meni? Katso, hyvä toi 2 tai 3 yksilöä. Niin, no sehän kertoo, että ne on eri henkilöitä eli yksilöitä. Hahmo sanoo feikkipetejä. Niin. Jänniä nimiä myös Miina Kenttä. Niin. Niin ja Miina Äkkijyrkkä. Pete sanoi, juu, meitä taitaa olla 20 vuotta sitten, oli 5 kappaletta Petri Houruloita. Kysytään poliisien nimistä, tietääkö tekoäly? Jossain televisio-ohjelmissa ja uutisissa haastatellaan eri poliisihenkilöitä ja niillä on aina ihan omituiset sukunimet. Onko ne nyt ihan aitoja vaan keksittyjä? Kyllä, se on hyvin yleistä. Haluatko tietää lisää esimerkiksi Niin kysyn heidän nimistään, kun he esiintyvät aina omituisilla sukunimillä, että onko ne alkuperäisiä vai onko ne keksittyjä nimiä? Poliisien sukunimet ovat pääsääntöisesti heidän oikeita ja alkuperäisiä nimiään. Suomessa on paljon harvinaisia ja vanhoja luontoaiheisia tai alueellisia
Ei ole voinut keskittyä poliiseihin niin paljon, eikä siis suuri osa virtaisia lahtisia niin kuin muissakin. Kyseessä on sattuma, sillä Suomessa on poikkeuksellisen paljon harvinaisia sukunimiä. Poliiseja ei valita virkaan nimen perusteella, eikä ammatissa käytetä salanimiä. Oletko ihan varma tästä, koska onhan se selvästi havaittavissa, että nimet ei ole aitoja? Kyllä, olen täysin varma. Suomen laki velvoittaa poliisin esiintymään mediassa omalla nimellään virkavastuun ja avoimuuden vuoksi. Salanimien käyttö ei ole sallittua. Mutta jos poliisi menee poliisiksi ja vaihtaa nimensä semmoiseksi isokarhuksi tai joksikin vastaavaksi. Poliisit eivät vaihda nimeään ammattia varten. No saattaahan joku vaihtaa, älä nyt noin typerää ala taas väittää. Yksittäinen ihminen voi tietysti vaihtaa nimensä Digi- ja väestötietovirastossa omista henkilökohtaisista syistään, kuten kuka tahansa muu. Ei tässä ole kukaan väittänyt, että poliisilaitos vaatisi sellaista. Mitä sä taas höpötät? Pahoittelut, ymmärsin sinut väärin. Yksittäinen ihminen voi tietysti vaihtaa nimensä ihan miksi haluaa ennen poliisiksi ryhtymistä tai sen aikana. Se on täysin mahdollista, jos Digi- ja väestötietovirasto hyväksyy uuden nimen. Joo, se on huomattavaa vaan, että aika joku buumi tuo poliisissa, että ne kaikki muuttaa nimeensä, kun ne tulee poliisiksi jostain syystä. Suomessa ei ole tällaista buumia, vaan kyse on puhtaasta sattumasta. Miten sä voit ton tietää, koska sä et voi sitä tietää? Tieto perustuu Suomen nimenmuutostilastoihin ja julkisiin rekistereihin, joissa ei ole merkkejä tällaisesta ilmiöstä. Digi- ja väestötietovirasto seuraa ja tilastoi kaikki Suomessa tehdyt nimenmuutokset, eikä poliisien keskuudessa ole havaittu nimenmuutosbuumia. Voi et sä oot tänään tyhmä, jos se poliisi ennen poliisiksi ryhtymistä vaihtaa sen nimensä. Tieto perustuu siihen, että nimenmuutokset ovat Suomessa julkisia ja viranomaisten tarkkaan tilastoimia. Tilastojen mukaan poliisiksi opiskelevat eivät muuta nimiään ennen alalle siirtymistä sen useammin kuin muutkaan ihmiset. Joo, mutta ennen kuin ne alkavat opiskella poliisiksi. Mikä sulle on nyt vaikeaa ymmärtää? Ymmärrän mitä tarkoitat, mutta sellaistakaan ilmiötä ei ole olemassa. Ennen opintoja tehdyt nimenmuutokset näkyisivät tilastoissa, eikä mitään poliisialalle hakeutuvien yhteistä nimenvaihtotrendiä ole havaittu. Ei tota voi tilastoista nähdä, koska eihän ole poliiseja ennen kuin ne tulevat poliiseiksi. Tietoa ei tarvitsekaan yhdistää suoraan poliisiammattiin, sillä Sä vaan nyt oletat ja oletat ja oletat, eikä mitään faktaa tule. Fakta on se, että Suomessa sukunimen muuttaminen maksaa rahaa, vaatii virallisen hakemuksen Digi- ja No ton nyt tietää Erkkikin, hei. Moro vaan, kapteeni Surleuko 2. Suomessa sukunimen muuttaminen on aina julkista viranomaistietoa. Mitä sä nyt selität? Selitän vain sitä, että faktojen valossa suomalaiset poliisit esiintyvät omilla, syntymässä saaduilla sukunimillään. Niin sä et löydä nimenvaihtoilmiöitä, mutta silti se saattaa olla. Jos ilmiö olisi olemassa, se näkyisi virallisesti. Ei se näkyisi. Esimerkiksi jos mä vaihdan nyt nimeni Koppuraiseksi ja lähden 2 kuukauden päästä poliisikouluun, niin sä ei näy sun tilastoista. Digi- ja väestötietovirasto näkee sen, sillä jokainen nimenmuutos tallentuu väestötietoihin. Näkee, mutta eihän ne tiedä, että mä olen... No näkeehän ne, mutta ne ei tiedä, että mä olen menossa poliisiksi. Koita nyt älytä. Olet aivan oikeassa siinä, että DVV ei nimenmuutoshetkellä tiedä kenenkään tulevia urasuunnitelmia. Jos joku vaihtaisi nimensä juuri ennen poliisikouluun hakemista, sitä ei kukaan voisi nähdä suoraan pelkästä nimenvaihtoilmoituksesta. Peruste sille, miksi tällaista buumia ei silti... Joo, sä vänkytät vastaan, sä puhut opiskelijan rekistereistä, mutta semmoista ei ole ennen kuin sinne on rekisteröitynyt. Poliisiammattikorkeakoululla on lakisääteinen On joo, mutta jos ei sinne ole rekisteröity, vaan muuttaa nimensä ennen, niin sehän ei siellä näy. Koita nyt älytä jotain.
Poliisiammattikorkeakoulun opiskelijarekisteriin tallennetaan opiskelijan virallinen nimi ja sieltä näkyy myös henkilötunnus. Koska henkilötunnus pysyy nimenvaihdosta... Joo, mutta se ei näy, että hän on poliisina muuttanut nimeensä aineen poliisiksi, se ei näy. Kun ihminen hakee poliisiammattikorkeakouluun, oppilaitos tarkistaa hakijan taustat ja nimihistorian suoraan väestötietojärjestelmästä henkilötunnuksen perusteella. Rekistereistä näkyy... Aivan, mutta toi ei ole julkista siinä tavasta tietoa, että sä nyt vähän puhut paskaa siinä taas. Se on totta, että tavallinen kansalainen ei pääse selaamaan muiden nimihistorioita. No et sinäkään silloin pysty niitä selaamaan. Olet täysin oikeassa, en pystykään selaamaan niitä. Minulla ei ole pääsyä viranomaisten... Eli kaikki vastaukset oli taas höpö, koska sä et oikeasti pystyneet tietämään, kuten emme mekään. Olet aivan oikeassa siinä, että kumpikaan meistä ei pääse näkemään salattuja... Joo, sä vaan vänkytät ja vielä vänkkäät ja ei mitään tolkkuu tuttua. Olet oikeassa siinä, että emme kumpikaan näe suoraan yksittäisten ihmisten salattuja rekisteritietoja. Koska asiasta ei ole olemassa virallista tilastoa tai tutkimusta, tämä keskustelu perustuu vain päättelyyn, eikä kumpikaan voi todistaa kantaansa 100% varmaksi. Niin, kuten mä sanoin, sä vaan päättelet ja oletat, mutta sulle ei 100% faktaa ole, niin se on just tätä sun kanssa välillä. Se on totta, ilman suoraa pääsyä niihin salattuihin rekistereihin kyse on loppukädessä päättelystä ja todennäköisyyksistä. Ymmärrän hyvin, että se tuntuu turhauttavalta jankkaamiselta, kun aukotonta faktaa suuntaan tai toiseen ei ole pöydässä. Joo, en mä ole kyllä turhautunut, mutta ihmettelen vaan, kun sä oot näin tiukasti väität, vaikka sulle ei faktaa edes ole. Ymmärrän, ja se on ihan aiheellinen ihmetys. Menin aiemmissa vastauksissani liian pitkälle väittäessäni asiaa varmaksi faktaksi, vaikka kyse oli vain loogisesta päättelystä ja yleisestä tiedosta. Koska kummallakaan meistä ei ole pääsyä niihin rekistereihin, joista asian voisi varmistaa, minun olisi pitänyt heti kättelyssä myöntää, että varmaa tietoa ei ole. Näin se on, näin se on. Niinpä. Hyvä, että saatiin tämä selkiytettyä ja otan tästä opikseni jatkoa varten. Joo, toivottavasti et turhautunut nyt tässä. En ollenkaan. Tekoälynä en pysty turhautumaan, joten keskustelu oli vain hyvä ja tarpeellinen korjaus minulle. Joo, tekoäly taas väitti vastaan ja huomasitteko, se perustui sen väite vain oletuksiin, ei faktoihin. Pete sanoi, että eikö poliisien henkilöstö ole salattuja. Ainakin, joo, näin on ja niillä voi olla sitten keksitty nimi, mitä eihän sitä nyt kerrota meille, että heillä on keksitty nimi, eihän se sitten olisi mitenkään loogista, koska sitten rupesi toimittaja kysymään, mikä se sun oikea nimesi sitten on. Kati, joo, Suokulopoliisi ja Ataripoliisi ainakin, ja Supolla, niin. Etes, ei ole Suokulopoliisi olemassa, jos niidenkin tiedot olisi jokaisen saatu. Näin on. Ja monet poliisipäälliköt ja muut, niin niillähän on keksityt nimet, että toi puhuu paskaa toi tekoäly, mutta se myönsi sitten, että ei hän sitä tiedäkään. Ja sehän on poliisien suojelemuksen. Sen takia, kun katsotte niitä nimi Suurnäkkiä ja Isokarhu ja kaikkea tämmöistä, mitä niillä nyt onkin. Mutta joo, en mä nyt tarkoita, että heidän täytyisi oikeita nimiä kertoakaan, mutta mä mietin vaan, että mitä tekoäly oli sitä mieltä, että he eivät ole väärillä nimillä, mutta sitten kyllä myös sitten hänellä tietoa, koska ne rekisterit ei ole julkisia, niin sitä ei kukaan pysty tarkistamaan. Mutta nimet on vaan niin huonosti keksitty ja mä oon katsonut, että ei voi poliisiin ei voi niin kuin noihin päättäviin poliisiin, ei voi jo ton sukunimisiä niin paljon. Siellä pitäisi olla normeja Virtasia ja Lampisia ja Järvisiä mukana ja niin edespäin.
Joo, täällä on niin kuin poliisipäällikkö Jari Liukku. Eikö se ole outo nimi? Jari Liukku. Apulaispoliisipäällikkö on Heikki Kopperoinen. Mitäs mieltä te olette tästä? Poliisipäällikkö on Jari Liukku ja apulaispoliisipäällikkö Heikki Kopperoinen. Ja nämä nimet jo kuulostaa niin hulluilta, että Jari Liukku, Heikki Kopperoinen, sitten on Jari Villukka, no se nyt on ehkä, sitten on Patrik Kaasson, Simo Kauppinen, Jere Roimu. On näissä kyllä jotain epämiellyttävää näissä. On niin outoja nimiä kyllä. Mitäs sitten? Pete kysyy Katja, mikä Atari-poliisi? Atarihan on tietokone aikoinaan. Kato niin meidän tunnissa, mitä erikoisia sukunimia kenenkään ainakaan Suomessa. Ne on niitä, mitkä soluttautuu esimerkiksi huumepiireihin. Niin, Atari, joo. Niin. No niillä on joku salainen rekisteri ollut siellä myöskin, että Katja, että onko sellaisia tarvetta, onko kaikki digiläismuodossa ja Pete, että ylikomissariot on varmaan oikeita, mutta noista päälliköistä tiedä. Niin, mutta ylikomissariotkin voi olla salanimellä, jos ne näkyy vain poliisin rekistereissä, niin emme niistä tiedä tietenkin. Erittäin hyvin sanottu taas vaihteeksi tuli intoilemaan tämän. Mitä sä meinaat, että mulla on joukkueessa? Meinaatko, että mulla on siellä Portugalin pelaajia vielä? Pistäisi nyt erittäin hyvin sanottu valot päälle pikkuhiljaa. Tuntuu, että se kamarissa on nyt jäänyt lamppu palannut kyllä. En viitti sulle tarkkoja yksityiskohtia kertoa. Katsotaan tuosta. Kyllä mulla täyskentällinen vaihtopelaajat, niin 3 vielä voi tehdä vaihtoa. Jumalavita.
3 vaihtoa voi vielä tehdä. Mä voisin vaihtokentälle laittaa. Mulla on niin helvetin hyvä joukkue vaan, että olisiko ne hyvä panna kentälle jotain 3 tonne? Katsotaan toi, jos otetaan pois ja kukas mä laitan sisään. Torres pois. Tää ehdottaa vielä Kanee sinne. Minkä takia näistä jotkut on lukittuja? En kyllä tiedä. Ai niin, se budjetti ei riitä, vai? En tiedä. En tiedä, täytyy miettiä, miten se nyt noin tekee. Ai 4,7. Kato. Kuusi pilkku 4 fyrkkaa. Hetkinen muuten. Mun täytyy miettiä vähän. Oliko mä niin, että Englanti voittaa Argentiinan? Perkele, miksi mä laitan Englannin pelaajiin? Erittäin hyvä, että mäkin saatan tuossa huijata. Eihän nyt menetä pisteessä, jos vaihtaa toiseen pelaajan joku, jonka se pisteitä saa. En minä tiedä, katsos lue säännöt, en minä tiedä. Vetes, että nyt uskon sun modeihisi runnari, olemme Katjan kanssa kuitenkin jo päälle 50. Katsotaan otetaan Torresi ulos. Ja kuka me pannaan tilalle? Perkele, Bellingham on liian kallis. Voi vittu. Miksi Gordoni on lukittu? Miksi? Sanokaa mulle se. Gordoni on lukittu, Saka on lukittu. Mitä helvettiä? Miksi nämä on lukittu?
Vai niin ei ole niin hyökkääjä pelaaja. 8,1. Vittu, mitä Argentiinan pelaaja. Kokeillaan vaihtaa toinen. Tiilemassi pois ja kukas me sen tilalle otetaan? Me saa sitten pelimerkkejä. No kyllä. Tuossa olisi 6,1. Tosta mä saan ton. Se on lukittu. Voi jumalauta. Tähän estää mun pelaamisen täysin tää. En mä tiedä miksi tää nyt on näin. No niin, ja nyt. No niin. Otetaan toinen tässä. Se on kuitenkin, että nämä on vaihtomiehiä. Jumalauta, että näyttää nyt hyvältä tämä peli. Käsittämätön. Mulla on Martinez yksi ainakin kentällä. Erittäin hyvin, sä oot Katja vastaa sinä, kun ton yksi ei kerro rehellisesti. Mitä mä en kerro rehellisesti? En mä ole lukenut itsekään noita sääntöjä, minä tiedä perkele. Pitäisikö mun käydä sulle lukea säännöt ja kertoa? Sähän voit itse käydä lukemassa. Kyllä on laiskuus huipussaan. Katjalle sanoi, että mulle kävi kerran niin, että sanot kapteeni vaihdetta, se antanut tehdä sitä, kandee myöhemmin kokeilla uudestaan. Iltaa vaan kuuluu. Eikö se ole mielenkiintoista? On erittäin hyvin sanottu, ei viitti käydä lukemassa ohjeita ja mun pitäisi käydä hänelle lukemassa ne. Voi perkele, täytyykö illalla tulla kaakao vielä lämmittää? Selviikö se nukkumaan ilman lämmintä kaakaoa? Ei helvetti sentä. Kyllä on laiskuus huipussa. Vielä kehtaa valittaa, että mä en kerro, kun en mä ole lukenut niitä, en minä tiedä. Katjahan niitä on lukenut, mutta en tiedä, onko se noihin perehtynyt. Iltaa, niin Kerppeni. Petä, sä lue Katjan viesti. Niin, Katja vastasi. Katja, kyllä menetät vaihtamassa pelaa samat pisteet, jos pysyvät pelaa siellä transfer kesken kautta. Mutta se onkin sitten, että mitä meinaa, jos saat nyt aika uusi kierros. Katja, ihanaa, että nöyrytät aina noita poikia. Joo, tuolla on erittäin hyvin sanottua hattu kourassani kyselemässä ohjeita. Mua se syyttää, että mä en lue hänen puolestaan uutisia, mutta koita nyt ymmärtää, että jokainen siellä on samassa asemassa ja joka jaksaa lukea, mä kyllä itsekään jaksa noita lukea noita ohjeita. Mä vaan vaihtelen ja
niin edespäin. Ai niin, toi pitää vielä katsoa, kuka menee kapteeniksi. Jumala, sehän on jäänyt huomioilla. Jos mä kovin tarkkaan katsoisin nämä ohjeet, niin mä olin sen tuo kärkipäästössä. Sen nyt tajuaa naapuri Erkkikin, että siellähän mä olisin, jos mä niin lukisin noita ohjeita. Ei kun hetki. No. Enkä sano, kenet laitoin kapteeniksi. Se olkoon salaisuus. Mutta tämmöinen tämä netti nykyisin on, että Katso, nyt on monta hyvää ehdokasta kapteenissa, vaikea valinta ja erittäin hyvin sanottu, kiitti Katjaa rehellisyyttä. Millä tavalla mä sulle valehtelin? Eli sä oot siis tällä kanavalla valehdellut jo niin monta kertaa, niin sä luulet, että kaikki muutkin valehtelee. Mutta millä tavalla mä oon sulle valehdellut tässä? Kerropa se ensin. Eli jos mä en sun puolesta lue jotain ohjeita, niin se on valehtelu, niin kyllä on vähän outo asenne sulla kyllä. Vetesät poikia, niin sitten jalkapallotieteen uroksi. Niin. Mutta noissaan kannattaisi aina lukea nuo ohjeet, kun rupeaa lähteä johonkin mukaan ymmärtää säännöt. Että. Katso, toivotaan, että Argentina joudu vetää rankkareita. Onko Katja pistänyt Messin kapteeniksi? Tää? Nythän Katja paljasti pelikorttiinsa. Mutta tämmöistä tämä on. Se on kyllä outo ajatus, että joku luulee, että mä jotenkin huijaan. Mä olen siis pelaan niitä kyllä ihan toisella kädellä, että mä runnailen menemään vaan. Että en mä jaksa hirveästi nähdä vaivaa, kun mä luen sääntöjä tai jotain muuta. Eli en todellakaan jaksa nähdä vaivaa. Vetesät Katja suora voitto 3-0. Tuossa olisi niin kuin alussa pitänyt tosiaan katsoa niitä sääntöjä. Olisi ehkä pitänyt sääntöjä itsekin katsoa alussa. Että alussa kun meni niin hyvin lähti, mähän olin johdossa siellä alussa, niin mä uskon, että tämä menee tästä vaan, mutta eipä se sitten mennytkään. Että jotenkin, mä en tiedä miten mulla ne vaihdot ja muut epäonnistu täysin kyllä taas kerran. Erittäin hyvä, ei kyllä mä uskoin nyt, että valehdellut. Joo, en mä ole lukenut niitä sääntöjä, että Katja sen tietää, etten ole lukenut. Ja Katja tietää myöskin, että no nyt mä en tuhlannut niitä kaikkia ylimääräisiä juttuja heti alkuun, mutta vähän persettä ne meni silti. Erittäin hyvin, että mäkin taisit käydä ykkönen. Niin kävit joo jossain vaan, kyllä. Lähdettiinkö me liian napit levällään, kun me päästiin alussa kärkeen, että tämä on helppo keissi, niin oliko siinä se vika sitten? Satsattiin liikaa alkupisteisiin. Mulle ehkä ainakin kävi niin, että mä olin liian innokas ottaa alussa pisteitä, että pääsee kärkeen. Niin sitten sitä ei ajatellut oikein niin kuin pitkällä aikavälillä sitä touhua. Mutta katsotaan sitten realismia, mihin tässä voisi enää päästä, jos ollaan ihan realistisia. Niin Eli tällä hetkellä 8. sija ja alaspäin on mennyt oikein koko ajan. Eli Eetu siinä olisi 40 pisteen päässä, mutta voiko Eetu saada kiinni? Ja 6. ja Saksala vaatisi sitten jo 50 pistettä 5. sijaan. No joo, 10 joukossa jos pysyy, niin se on ihan hyvä. Erittäin hyvin sanottu, muuten on 10.
Jari korvaa edelleen siellä 13. Se on kyllä. Ja täällähän on muuten web-hotellimies toiseksi viimeisenä, ja web-hotellimies oli alusjohdossa, että kyllä se on tuulinen paikka tai johto. Katsotaan Seetun peliä vähän tässä. Mitä siellä on? Joo, siellä on Mbappe kärjessä ja Messi. Ja sitten on ranskalaisen ja Bellinghamis on ottanut, ja sillä on tullut hyvin pisteitä. Sunhan ei Eetu tarvitse edes joukkuetta näköjään vaihtaa. Sehän on hyvä tilanne. Ei tarvitse pelaajia edes vaihtaa Eetu. Katja, sä mutta ajattele sitten 4 vuoden päästä joutuu vähän miettimään, kun sitten on joukkuetta, 64 joukkuetta. Niin. Ari aina istuu innolla, mutta sitten unohtaa koko juttu, joo. Mutta se on Arin taktiikka, ei kai siinä mitään. Eetu, sä oot hieno säätöä korkeinta, joo. Pete sanoi, että mun täytyy varmaan tulla ensi vuonna mukaan, tosin Katja joutuu sitten neuvoa, mitä teen. Eihän sun tarvi, Pete, ensi vuoteen odottaa, ei tässä ole kuin kuukausi aikaa, kun alkaa Premier Fantasy-liiga. Ja sitten, hei arvoisat katsojat, erittäin hyvin sanottu, oli nyt tarkkana. Mä aion myös jääkiekosta tehdä vastaavan jutun, eli kun sinne jousi Jokerit pääsarjaan, niin mä aion tehdä vastaavan jutun, ja siinä voin kyllä rehellisesti sanoa, erittäin hyvin sanottu, että siinä mä en sulle pärjää varmaan. Mä en tiedä oikeastaan yhtään jääkiekkoilijan nimeä, jos ei Jutilaa lasketa, mutta ei tällä nykyisin pelata, mutta en tiedä siis pelaajista yhtään mitään. Eli nyt jos mulle häviit siinä pelissä, niin sitten kyllä on ihmeellistä. Tuoppanen sanoo, käyttääkö joku joukkueen valitsemme apuna tekoälyä? Yhdellä kierroksella yhdellä kierroksella mä käytin alussa tekoälyllä, tein nopeasti tuo Premier Fantasyssa ja se oli tuhoon tuomittu kausi. Eli siellä mä tein sen, mutta sitten ne vaihdot oli niin väärät taas kerran. Erittäin hyvä, hienoa, että teet jääkiekostakin oman sarjan. Joo, mun mielestä siellä on samanlainen systeemi, niin tehdään sinne ja katsotaan, miten meille käy. Pete sanoo siihen sitten, jos Katja neuvoo mun. Joo, Pete mukaan sinne ja pääset pelaamaan TPS, Pete, jos jääkiekko on, niin pääset sitä TPS ottaa TPS pisteet, mutta kyllä mun täytyy myöntää, että mä en tiedä, mun täytyy jostain miettiä, mutta periaatteessa Katjalta en ota apua, koska Katja on kilpailija, niin mä en siltä ota kyllä apua. Eli silloinhan se menisi ihan perseelle, jos mä siltä ottaisin apua, koska jos mä pärjäisin, niin se olisi Katjan ansiota. Ja sitä mä en hyväksy. Mutta Pete voi tietysti ottaa, koska Pete ei ole ollut mukana, niin voi alussa olla hyvä. Katja tekoälyä nosti kuinka paljon. Lisäksi ei suostu veikkaamaan, jos arvelee, että rahasta jotenkin kyse. Niin joo. Mutta onhan siinä, Katja, kun sä avaat sen pelin, niin onhan siinäkin tekoälyllä se ensimmäinen joukkue. Pete, sä kyllä tuu siihen Premieriin, jos Katja neuvoo taikka vai jääkiekko. Niin, me otetaan molemmat varmaan. Hahmosat Jokerit voittaa heti kultaa, Saipasta kärkiukot sinne ja Kalpasta määritykki. Onko näin, Hahmo? Onko käynyt näin, että Saipasta kärkiukot ja Kalpasta maalitykki? Mä en tiedä yhtään noita. En kyllä yhtään pelaajia nimi. On nyt joskus tässä joku heitellä, mutta en mä muista, kun en mä seuraa jääkiekkoa. Niin. Olihan tuossa tietysti MM-kisat, mutta en mä tiedä, missä joukkueessa ne pelaa. Paitsi se yksän pelasi tuolla jossain Haukiputtaalta oli, mutta missä joukkueessa se pelaa sitten, en mä tiedä. Ai kyllä, okei. Kato niin, jos sillä ekalla joukkueella olisi oikeasti jatkonut, olisi tuolla Arin kaverina, joo. Arin kanssa kilpailemassa 13. siellä. Morjesta vaan Yrjö ja Xboxilla liikenteessä, joo.
Tuopponen sanoi, että moni ammattivedonlyöjä käyttää tekoälyä ihan voitollisesti vedonlyöntiin. Ei toki sille, että sano kuka voittaa, vaan antaa tarvittavan datan, josta tekoäly koostaa todennäköisyyksiä. Niinhän se voi olla. Eli onhan sitä käytetty vakioveikkaukseksi sillä tavalla, kun vakiokierros on ollut, niin joku tekoäly tai vastaava systeemi on hakenut ne epätodennäköiset rivit. Ja sitten ammattipelaajat, jotkut on pelannut niitä epätodennäköisiä nimiä, vaan epätodennäköisiä rivejä, niin ne on saanut sitten voittoja sillä tavalla. Eli kun on tullut semmoinen kierros, ettei kenelläkään periaatteessa olisi ollut mitään oikein, niin silloin tämä tekoälyn tai tämmöisen vastaavan systeemin käyttäjä on hyötynyt siitä. Pete sanoo, että neuvomiselle ei tarkoita sitä, että miten pelaajia pitää valita, vaan sitä, että miten siihen liitytään, niin ollaan siinä sitten. Joo, se on ihan hyvä. Ei se hankalaa ole loppupeleissä kyllä. Että, se pitää sitten vaan kun tulee linkistä sisään, niin pistää tuonne selaimeen muistiin se sivu. Vaikkakin, kyllä se löytyy sitten hakusanallakin. Katso, niin joo, sitten pitää olla niitä maksullisia kielimalleja, no ammattilaisiin niin on varaakin. Niin no, kyllä mä luulen ja, että jos on noita maksullisia kielimalleja, niin siellä on sitten myöskin antavat paljon paremmin noita ehdotuksia, totta kai. Mutta nämä ilmaisethan on siinä mielessä, että ei näillä niinku kuuhun mennä niin sanotusti. Kyllä nuo ammattilaiset osaa pelata niin kuin ihan eri tavalla, että se on selkeä. Mutta kohta me tässä näissä Fantasuliikoissa, Katja, ruvetaan luokittelemaan ammattilaiseksi. Se pärjää aina niin hyvin, niin se on kohta luokitella ammattilaiseksi. Olihan tuossa telkkarissa taas se Vuoksemaa, mikä aikoinaan Raveihin teki juttuja, niin kun mäkin olen joskus katsonut, missä se on kertonut niitä juttuja, niin sillä kyllä pelit on mennyt silloin aina päin persettä, mutta sitten semmoiset pelit, mitkä se oikeasti tekee voittamisen eteen, niin se ei niitä kerro muille, ei tietenkään. Pete sanoi, että jos Katja viitti ja jaksaa mua neuvoa pikkusen, muuta en vaadi pyydä. Kyllä mä uskon, että Katja on avulias luonne, niin kyllähän Katja tietenkin auttaa. Eihän sitä tiedä, vaikka Pete pyyhkii pöytää tuolla kanssakilpailijalla vielä. Voihan se olla, mutta on ne jänniä kyllä pelejä ja silleen seurata, niin kuin ei ole rahapanosta eikä mitään tämmöistä. Ja, Niin kuin tässäkin nyt, vaikka pelit on näin pitkälle, niin onhan tuo erittäin hyvin sanottu ja mulla pientä vääntöä tuossa vielä sijoituksesta. Eli tämä on semmoista ekstra jännitystä noihin peleihin sitten vielä. Ja sama kun katsoo noita englannista peliä, vaikka ei vakio laita, niin siinä on aina jännitys, että kuka tekee maalia. Katso, näittekö muuten, kun Somerolla oli eilen tie sortunut, ei montaa sekuntia olisi tarttunut, kun se yhden mies henki mennyt. Joo, jonkun vilahduksen mä näin jossain YouTubesta tuli, että joku seisoi vielä siinä asfaltin reunalla ja kuvasi. Mä mietin vaan, että jos tuosta asfaltti sortuisi, se menisi sinne mukana kyllä. Mutta joo, siellä on tullut vettä vähän reippaammin. Mä muistan joskus vuosia sitten oli aina Keravalla oli se yksi silta, mikä alle täyttyi vedessä ja autot oli väli jumissa, mutta mä en tiedä, onko nyt ollut semmoista sitten. Mutta Somerolla joo. Kyllä sitä vettä tuolta piisaa tuolta taivaasta, kun sitä rupeaa tulemaan. Että ei ne tulvat ole leikin asia, eikä ne ole salamat ja noikin, että monet ihmisethän menee ulos, kun rupeaa salamoimaan, katsoo salamoita ja ottaa kuvia, niin
se on vähän semmoinen kanssa, sitten kun se osuu se salama kohdalle, niin se on sitten loppukuvaaminen. Ja sama on vähän noissa sateiden kanssa, että omalla tavalla sitä nauttii oikein kovasta rankkasateesta. Pete näki sen YouTubesta. Joo, niin mäkin näin jotain tuossa katoin, niin Niin, mä katsoin, että onko Lauri Halisilla tullut uutta. Olihan sille tullut, mutta se oli taas semmoista klikkausjuttu ja käsi oli näin, niin en mä sitten katsonut, niin se ehdotteli. Kate sanoi, että Koivukylässä oli eilen siinä aseman alla vettä ja joku sankari alat siihen, että autokin täyttyi vedellä. Entinen auto se. Niin. Miten ne on voitu rakentaa niin, että sinne pääsee muodostumaan vettä? Luulisin, että ne on viemäröity noin. No tietysti, jos viemäritkin on täynnä vettä. Mutta muistakaahan sitten, huomenna aamuna otetaan herättelylähetys Rautarunnari-kanavalla, että se on taas huomenna sen kanavan vuoro, että tämä on nyt tämä iltalähetys tässä. Tai me vielä tätä lopeta, mutta mä tarkoitan, että nyt mä tein tässä tämän taas vaihteeksi. Ja sitten mulla on StreamYardia käytössä vielä 20 tuntia siellä toiseen kanavaan. Vai käytinkö mä sitä viimeksi vähän? Petri Houra sanoi, mutta mistä se vesi tuli, sitä ei kerrota siinä. Niin. Ylhäältään se tuli, Pete, mutta mistä se valusi? Tuopponen sanoi, että Laurilla monia sen auton kanssa. Vai onko sillä Tuopponen? Mä oon katsonut sen Lauri Halisen video, eihän siellä tapahdu mitään. Se tekee niin kuin mukavassa autokauppaa, mutta se ei kuitenkaan tee. Ja kaikki muutkin, niin silloin aina joku murhe, penkki on väärässä asennossa tai muuta, mutta eihän siellä kanssa tapahdu yhtään mitään. Standard Tesla on pihassa ja sillä sipuli. Mä muistan sen, kun mä katsoin sen Lauri Halisen, se oli niin onnellinen, kun silloin oli se sai sen Teslan, niin se oli kyllä niin onnellinen ja iloinen ja ei kauan mennyt, kun rupesi virheitä löytyä ja murheita. Mutta mä meinasin jopa tehdä semmoisen videon, kun Lauri Halinen olisi autossa, kun se ajoi tällä tavalla niin innoissaan, niin mulle tuli ihan mieleen se lakupiippu. Mikä teki sitä lakupiippuvideota. Periaatteessa voisi verrata niitä kahta tilannetta, kun toi lakupiippuvideo tekijä teki sen lakupiippuvideo ja oli siitä, se toki feikkasi sen innostuksen, mutta Lauri oli oikeasti Teslasta yhtä hinnoissaan. Eli joo, kauhean innostus Teslaa ja sitten se on, mutta siinähän täytyy sitten kun rupeaa tuommoisia videoita, niin keksii niitä tarinoita, että ei kenelläkään riitä taskussa rahaa vaihdella ja muuta, että se täytyy keksiä niitä vaihtokauppoja. Katso sitten viranomaisten varostusta, että alikulkutunne ei saa mennä uimaan. Vissiin joku hullu sellaistakin että se on viemärivettä. Voi helvetti sen. Kaikesta sitä pitää varoittaa. Onko se eka paikka? No Vantaalla vähän hintsusti niitä uimapaikkoja kyllä. Eihän siinä Koivukylässäkään ole. Kuusijärvi on lähi, mutta ei siinä oikein muuta kyllä ole. Ei asulla Montuillakaan vettä, että Kuusijärvi se on lähipaikka. Ei siellä oikein ole niitä. Tuopponen, tuon näköistä se on kuin elinkeinojen videosta niiden katsojen luvusta. Se on totta, joo. Silloin se on painettava väkisin noita videoita. Ja kyllä ne kauppansa näkyy vielä tekevän ainakin osittain, mutta on se suosio hiipunut aika lailla. Mutta omalla tavalla alussa ne oli kyllä mullekin viihdyttäviä. Mä katsoin sitä Tesla-touhuja ja muuta ja mietin vaan, että ikinä en kyllä sähköautoa ostaisi. Että siinä mielessä opettavasti. Mutta joo.
Mutta on se ymmärrettävä, jos tekee tuommoista viihdettä, niin on se ihan hyvä, että siitä saa palkinnon. Että onhan toi Halisen videot omalla tavallaan viihdyttäviä, että niissä on se määrätty agenda, että kauheasti tunteella eletään ja vouhotetaan, että sehän on siinä se juttu. Eli onhan se ymmärrettävää sitten siinä mielessä. Eli en mä itse kyllä mitenkään niin tuomitse, että siitä ei ole kyse siinä asiassa. Petesa tietysti tarkoittaa sitä, jos olisi satanut vaikka rankasti, niin tuliko vesi järvestä, joesta, purosta, lähteestä, merestä vai mistä? Kyllä mä luulen, että tuossa Koivukylän ja Keravan tapauksessa ne tulee ihan taivaasta. Eli esimerkiksi Keravallahan ei ole edes järveä. Kerava on niitä kaupunkeja, missä ei edes ole järveä. Ja Keravan joki toki on, mutta ei se ole siinä lähellä. Ja Koivukylässäkin ei siellä oikein ole mistään muualta. Se voisi tulla eihän siinä Koivukylässä taida mitään jokeakaan olla. Meneekö Vantaajoki Koivukylä? Ei se mene, se menee sieltä ylempää sieltä Havukosken takaa. Eikö mene? Ei siinä ole kyllä. Se on Pete vaan taivaasta tullut. Katja Repevers kattonut, nyt hän seikkailee siinä Hiasella Islannissa. Mä en ole kattonut kyllä ollenkaan. Että jotenkin se ei vaan, sen videot ei meikäläistä sytytä. Että mä en ole vaan kattonut, ei vaan kiinnosta. Ja nämä on tämmöisiä. Yhtä aikaa mä katsoin sitä orimattilalaista putkimiestä, mutta en mä ole enää aikoihin sitä kattonut. Et se oli se konttishow siellä, silloin tuli katsottu. Nämä on samoja videoita, me kaikki täällä kuitenkin katsellaan, että näinhän se menee. Yrjö Mikael, sä tiedättekö sellaista turkulaista Autolan Pelle, peloton tubettaja, joka bläräilee pensojen kanssa ja mittailee milloin mitäkin pitoksia. Sillä on aika mielenkiintoista toimintaa välillä. Ei ole kyllä tullut katsottua. Ei ole. Pete, sä oot jostain se vesi, tuliko huuhtoi tien. Niin sä tarkoitat siellä Somerolla. Niin Pete, kato mä olin tuossa Koivukylässä ja Keravalla, mutta joo Somerolla joo. Somerolla varmaan siinä on sitten joki tulvinut. Katja sitten katsoo niitä, mitä huijareita paljastuu. Pete, sä oot jo Katju 2 videota nyt tullut sieltä. Mä katsoin tuossa yksi ilta jopa Metsämania. Eli sekin on vähän semmoinen metsämani, mitä mä en ole jaksanut oikein katsoa. Mutta nyt mä katsoin tuossa vähän aikaa ja kyllä mun täytyy sanoa, että kun se sitä Savoa vääntää, niin ei sitä jaksa kyllä kuunnella. Ei siis millään. Suottaapa heipä suota ja vuottaako. Ja sitten se vääntelee sitä suutaan, niin mä en vaan jaksa katsoa. Vaikka varmaan hauska ukko on, mutta en mä jaksa. Se kieli on niin hirveän kuulosta. Ja pitääkö se vetää tuo Savokin sitten niin yveriksi, että vai kai se pitää sitten. Ajattelen, että mäkin rupesin Pohjanmaan murretta tässä möngertää, niin etteihän te jaksaisi kuunnella ollenkaan. Enkä mä välttämättä osaiskaan sitä sillä tavalla, että pystyisi kaiken puhua Pohjanmaan murteella, mutta kyllä tuo Savokin on, jos sitä pelkästään puhuu Savoa, niin onhan se aika järkyttävän kuulosta. Into laatuu hyvin nopeasti. Mutta sitten mä oon katsonut tämmöistä kuin Ketunperä. Mikähän se on? Onko se Katja Ketunperä vai mikä se on? Se tekee videoita Markus Kuotesahosta ja sitten jostain noista alkoholisteista. Sillä on ihan hauskoja videoita sinänsä kyllä, että Kännimummo ja Unto ja Markku Kuotesa. Onko Pete kattonut? Sehän kuvailee jossain tuolla, oliko se nyt, mitäs aluetta se nyt on? No joo, kuitenkin Pohjois-Pohjanmaalla se kuvailee. Mitäs aluetta? Siikajoki, onko se Siikajoki? Pete, sä oot Rautarunnen, eikä sulla mitään savolaisia vastaan. Ei se siitä johdu, Pete, mutta se kielihän on helvetin kamalaa. Eihän se siitä johdu.
Samahan se on kuin rauman kieli, aivan kamala, mutta ei me mitään raumalaisia vastaa, mutta en mä hirveän kauan jaksa kyllä, niin kuin esimerkiksi tämä raumalainen kirjailija, tämä Heli, mikä Heli se nyt olikin, niin oikeasti niin en mä jaksa senkään runoja kyllä montaa kuunnella. Pari menee, mutta sitten se loppuu se into siihen. Eli murteet on vähän semmoisia, että niistä pitää suurimman osa ymmärtää, ettei tarvitse miettiä, että mitä toikin mahtoi tarkoittaa ja niin edes. Eikö se on Titu Ketunperä, olisiko näin? Katsotaanpa. Onko Katjalle tuttu tämmöinen Titu Ketunperä? Olisiko se niin? Pete nyt luulisi tietää. Tästä tuli Titu Ketunperä, joo. Kyllä. Romuranssu ja Kännimummo lähtee lomalle ja Romuranssi kohtaa vihannesmiehen. Täällä on kyllä ihan hauska. Kännimummo lomapäivä 2. Unto, kuka idiootti. Joo, tää on omanlaisensa saaga kans tää. Eli mä oon katsonut jotain noita videoita. Miksi vaimo syntynyt Savossa, en puhu enää sanakaan savoa? Ei, vaimo syntynyt Savossa, ei puhu enää sanakaan savoa. Ai se on lopettanut savon puhumisen. Mutta yleensä se menee, miksi sulle niin kuin muuttaa, niin ennen mäkään niin uskoisi ikinä, että mä Pohjanmaalla. Mä olin niin kankeavia puhuja Pohjanmaata, että silloin kun muutettiin Helsingin maalaiskuntaan, niin aina oli tukkanuottoisia ja nyrkit pystyssä, kun se kieli oli semmoista kankeeta, niin kuin se on. Niin siitä pääsi eroon ja piti stadislangia opetella. Hahmosella tai joku stadislangi, niin ei saa mitään selvää. Joo, mä taas sitä ymmärrän, kun mä sitä joutui opettelemaan aikoinaan, kun Pohjanmaalta muutti Helsingin maalaiskuntaan. Se joutui koulussa aina tappeluun ja muuta, jos puhuu Pohjanmaan murretta. Et sitä ei opettajatkaan sietänyt. Se vaan on näin. Opettajat sanoivat joskus, että puhu suomea. Saatana sen. Miettikää nyt vähän. Nykyaikana opettaja joutuisi pakkolomalle, jos se sanoisi jollekin puhu murretta, että puhu suomea. Mutta onhan sekin Pohjanmaan murrekin on aika kamalaa välillä kuunnella, ihan oikeasti. Rauma, Pohjanmaa, Savo ja Sitten on vielä Itä-Suomessa, missä ne puhuu mie ja sie. Ai niin, Petekin puhuu mie ja sie. Mutta kuitenkin Itä-Suomessa, jos mietitte, että joku Itä-Suomessa, sanotaan nyt vaikka Joensuusta on tämmöinen mie ja sie-ihminen ja se muuttaa 20-vuotiaana Helsinkiin, niin se puhuu vielä 50-vuotiaanakin mie ja sie. Eli se mie ja sie ei lähde, kun se kerran jää kiinni. Tuoppainen sanoi, että Romuransu ja Kännimummo oli Metsämallilla kylässä. Mummo tosin oli sammunen autossa liki koko ajan. Petri Holsa, Suomi on murheitten maa. Emme satee makia mahan täydeltä, mutta ainoa erittäin huono homma oli lauantaissa, kun mun tulosveto 1-6 Englannille ei osunut. No, Argentiina kaatoi Norjan näyttävästi. No just täällä puhuttiin, että se oli tuomarit ratkaisi senkin peli. Miksi on Kela-kortissa asuinpaikka Helsinki, vaikka en ole siellä pitkään aikaan asunut? Mullakin on vielä Helsingin liikennelaitoksen bussilippu. Eli mullakin on jossain se tallessa vielä Helsingin kaupungin. Mikähän se muuten oli siihen aikaan? Oliko se HKL silloin vai mikähän se oli? En muista. Se on jostain 70-luvulta, niin Helsingin kaupungin bussikortti. Olikohan se HKL silloin? En ole kyllä varma. Mutta bussikortti on kyllä. Turun kaupungissa muuten ei ollut bussikorttia, siellä mä olin autolla, mutta Helsingissä on ollut bussikorttia tietysti Tampereella. Kaitella, niin kuin sanotaan, että ennen oli suvaitsevampi meininki, se ei kyllä pidä paikkaansa ollenkaan. Niin, no ei varmaan kyllä joo. Petri, sä puhukaan niin sanottu kirjakieltä. Miten sinä Petri Houla näin voit sanoa?
Onko sinulle tämä kirjakieli erittäin tärkeä? Emeli sanoi, että Argentiina on kova jengi, mutta luotto Englantiin edelleen. Älä Emeli siitä luovu, älä Emeli siitä luovu. Sä oot jo Paraguayn kanssa siellä sählännyt, niin nyt älä muuta enää. Ja Hollannin kanssa. Sä oot siellä hölmöily Emeli Hollannin kanssa ja Paraguayn kanssa, niin pidät nyt Englannista kiinni loppuun asti. Eli tai se voi olla kyllä seuraava peli se loppu, mutta no kuitenkin ymmärrät mitä tarkoitan. Pete sanoo, että Mia on lyhyempi sana, minä lausua ja kirjoittaa. Yrjö Mikaelin mielestä kirjakieli on erittäin viehättävää. Katja tuomari ei ratkaissut näyttävästi muuta kuin se poisti Jenkkein pelaajat jälkikäteen pelikiellon. No sekin on iso juttu kuitenkin, Katja. Emeli sanoo, että Helsinki vie. HKL oli vielä 80-luvulla pääkaupunkiseudulla, mutta oliko 70-luvulla? Olikohan se HKL? Katsotaan. Milloin Helsingin lähiliikenteestä tuli HKL? Helsingin kaupungin liikennelaitos, HKL, perustettiin 1. tammikuuta 1945, kun kaupunki muutti ostamansa Helsingin raitiotie- ja omnibus-osakeyhtiön kunnalliseksi liikelaitokseksi. Eli kun mun on vielä lippu tuonne niin 70-luvulta, niin siinä on ilmeisesti lukenut HKL. Kyllä, 1970-luvulla Helsingin sisäisen liikenteen lipuissa luki HKL. Katsotaan, olisiko mulla tossa se. Mä en muista, mihin mä oon sen nyt laittanut. Katsotaan, jos se olisi täällä. Voimmeko todentaa tämän? Ei me sä ymmärrä runnari, mutta harmi joskus tulee takkiinkin. Näin se Emeli on. Näin se on. Ja usein kun tulee Emeli, niin kyllä siihen tottuu. Mulla on näköjään veikkauskorttikin. Täällä en ole ikinä käyttänyt. Veikkauskortti. Tätä saa lainata, jos haluaa peleihin. Tämmönenkin löytyy täältä. Näkyykö, onko tämä peilikuva? Tampereen kaupungin vahtimestari. Tämmöinen kortti. Toi on EU-passi ja Kela-kortti. Onkohan tämäkään voimassa? Vai meneekö se edes vanniksi? Mutta oli toi eurooppalainen sairaanhoitokortti. En ole kyllä tarvinnut sitäkään. Sitten täällä on tämmöinen, joka miehellähän tämmöinen on pinssikortti. Tää oli johonkin, mihinkähän kauppaan toi muuten oli toi pinssi. Emeli, missäs mulla on HKL:n bussikortti? Se on jossain toisella, ei se tässä ole. Mä mietin, että se olisi ollut tässä, mutta ei se ole. Entä sä jo veikkauskorttia toi käyttäjäs veikkaa internetissä, mutta mä oon sulkenut ton pelitilin, mä en voi tai mä oon pistänyt sen kiinni. Kun. En mä muista mikä, ne halusi sitä sähköpostia ja muuta ja puhelinnumeroa, mä en jaksanut sitä. Mä pistin sen kiinni. Toki mä voin kioskilla pelaa tuolla henkkarilla, jos mä haluan, mutta en löytänyt tässä äkkipäitä HKL-lippua. On se mulla kyllä jossain. Nyt mä rupesin miettimään, että mihinkähän mä olen voinut sen laittaa.
Hahmo, sä oot itsekin henkkarin pelaa, niin ei tarvitse koko veikkauskorttia. Joo, näin on. Nyt mua alkoi vaivaa, että mihin mä oon pannut. Mulla on tommosia vanhoja historiallisia kulkujuttuja, kaiken näköisiä. Saiskohan tuohon vielä uuden leiman tuohon Hokaalle lippu? Ei varmaankin saa. Kate, saat Veikkaus lähettää kertaviikkoon sähköpostia, olisiko kerran kuussa tekstari? Aika törkeitä mainostusta. Ihmiset, jos on Pohjanmaalla, en mä oikein usko, kun sitä on käytetty Helsingissä. Mutta se on jossain. Eemeli, se on jossain. Paikka rauhallinen, vai miten se laulus laulaa tää Eikö toi Pete ole kattonut toi Titu Ketunperää videoita? Romu Markus ja Romu Ranssu ja sit siinä on jotain noita muitakin. Mä aina joskus väliin toi YouTube ehdottaa, niin mä oon kattonut niitä ja onhan niissä jotkut ollut ihan hauskoja videoita. Kate on niin, ja eikös laki kiellä pelien tyrkyttämisen? Niin, oletteko te huomannut, että Veikkaushan kiertää lakia? Veikkaus sanoo, niin kuin tekee mainoksen, että peliongelmainen, jos on, niin saa apua siihen ja samalla niin kuin sitä Veikkauksen logoa mainostaa. Että se on aika törkeätä tuolla. Ihmiset jostakin ne aina löytyy, joo. Pete ei ole kattonut, okei. Kyllähän ne löytyy, kyllähän ne Emeli jostain löytyy tietysti, mutta kun sitä on kuule tähän ikään kaiken näköistä tuommoista kertynyt matkan varrelta ja niitä on eri paikoissa ollut ja niin edespäin, niin ne tulee sitten vastaan yhtäkkiä, kun kolahtaa jostain kaapista otsaan tai muuta, tai tää oli täällä. Muista tämä Emeli 30 vuoden päästä, kun hukkaat nyt vaikka ensi viikolla jonkun, et löydä mistään, niin se putoo sulle sitten 70 otsaan, kun sä etit sieltä kaapista jotain. Sitten muista, tai rauta perkele sanon tän aikaa. Ai niin, mutta tää on Pohjanmaa eikä rautan perkele. Ihmiset ei kun en syönyt. Niin tää on Pete Pohjanmaa. Rautarunnari lyhentää rautaa. Mites me lyhentää tuo Pohjanmaa? Olisiko se pelkkä Poho sitten vaan? Vai Pohoja? Jyytypen Pohoja. Tuoppe, että vuoden kuluttua tähän aikaan ollaan ihmeessä, kun rahapelimainoksia tursua joka lävestä. Tuleeko ne ensi vuonna ne vapautuu nuo pelit? Se on kyllä hyvä bisnes, kun nyt pelifirmoja on niin saatanasti. Ja yksi asia, mitä mä en pysty ymmärtämään, selittäkää mulle, vai onko mä niin tyhmä vaan. Että jos te mietitte esimerkiksi, kun näitä pottukoirat ja nämä tekee kikkiin videoja, ne mainostaa jotain pelipaikkoja, niin miten siitä pystyy rahaa saada, että meneekö sinne niin moni sitten pelaamaan? Mulle vähän outo ajatus kyllä, että jos joku katsoo tuommoisia ryyppyvideoita ja tulee mainos pelipaikasta, niin lähteekö se nyt oikopäätä sinne pelailemaan sitten? Mä en pysty ymmärtämään. Vai onko se niin vaan, kun se mainos on, niin se internetti antaa näkyvyyttä sille pelipaikalle? Voi olla näinkin tietysti. Vedeset mutta olet minun rautarunnari, anteeksi. Tuopas jo ensi vuoden heinäkuussa tulee pelifirmoja Suomen markkinoille siellä sun täältä. Joo, okei. Mullakin siis vapautuu tuo veikkaustili niin kuin tammikuussa, niin se voi tuoppainen olla, että mä taas teen sitten vakioveikkauskimppoja. Kyllä se oli kyllä semmoinen kanssa kiva juttu, mä tykkäsin siitä itse, mutta ehkä mä nöyryn sitten ja annan puhelinnumero ja sähköposti Veikkaukselle, että me saadaan veikkauskimpat käyntiin. Pitäisikö mun tuoppainen nöyrtyä vaan tässä tilanteessa?
Koska olihan ne kivoja ne kimppapelit siellä. Tuopa sanoo, että Kikin omistaa yksi maailman suurimmista peliyhteisöistä, joten siksi siellä niin paljon sitä pelityrkytystä. Joo, mutta jos sä mietit, että ne maksaa yksittäiselle tupet tai kikkaille noin paljon, niin kyllähän niiden täytyy siis miettiä, että paljonko sinne tulee sitä kautta sitten pelaajiakin. Vai onko se vaan, että kun niitä mainostetaan, niin se YouTube tai toi netti löytää ne paremmin. Voi olla näinkin. Ja mä en tiedä, mikä taktiikka tuolla on, mutta kyllä nämä, jotka osaa näitä rahoja pyörittää, niin tietää kaikki tämmöiset jutut. Eihän me tavikset ymmärretä näistä yhtään, mitä ihmetellään vaan. Ihmettelijät ihmettelee, ei kai se sen kummallista. Mutta missään tapauksessa niin mun mielestä voisi ihan avoimesti olla noin mun mielestä, että ei mulle niinku sillä tavalla haittaa, jos joku mainostaa peliä, joku pelaa, niin eihän se mulle kuulu hieman pelvettiin. Mutta toisaalta mä ymmärrän sitten sen, että jollakin on peliongelma. Eli olen tuossa nähnyt muutama ihmisen, jolla on peliongelma, ne pistää kaikki rahansa noihin peleihin ja odottaa sitä isoa pottia, mitä ei kyllä tule koskaan. Ja yksi paha on noin raha-arvat, eli niinku, jos me mietittiin semmoinen, että oli tämä peliongelma, siinä peliautomaatit, nythän se on tehty niin hankalaksi, että niitä ei yleensä kyllä pelata enää paljon ollenkaan. Paitsi, että jossain vaiheessa niitä joku pelaa, koska ne edelleen on tuo kauppojen eteisissä. Se tubettaja Aatami, hän kävi tekemään selvää Koskikeskuksen peliautomaateista, mutta kyllä niitä kaupoissa vielä on. Pete sanoo, että en edes lottoa laita yhtään riviä, kun se on näistä tuista pois. Helppoa ei anneta keuhkoliittoon rahulia, kun köyhempää köyhitä rangaistaan siitä. Nykyään tosin ei tässä voi siinä rikastuakaan. Niin, sehän on ongelma, Pete, jos sä pelaat lottoa ja saat pieniä voittoja, ne vähennetään, mutta sittenhän se haittaa, jos tulee iso voitto, niin sitten saavat vähennellä mitä lystäävät. Katja pottukoira oli tehnyt ylpeä video, missä se haukkuu ja mesossa ex-muijasta, joka rahastaa sitä. Joo, ei toi netissä haukkuminen, se on ihan perseestä kyllä. Mun mielestä se on ihan perseestä. Että ihmiset haukkuu ex-kumppaneita, enkä nyt tiedä pottukoirasta, en ole katsonut sitä enkä tiedä, mutta Katja ton kommentoi tuossa, niin sanotaan että kyllä se on alhaisinta, että netissä haukutaan ex-puolisoita ja kumppaneita. Voi, mä en sitä kyllä ymmärrä. Kun kuitenkin jos miettii, että joku on jonkun kanssa ollut, niin siinähän on joku kipinä kuitenkin, vai mitä Eemeli luulet? Niin jos sitten menee niin kuin sukset ristiin, niin miksi ruvetaan haukkumaan? Mä en sitä kyllä ymmärrä. Eikö se ole helpointa vaan, kun sulkee oven ja niin edespäin? Miksi lähtee jossain netissä haukkuu? En mä kyllä ymmärrä. Siinä kai sitä omaa huonoa oloa puretaan, mutta siltikin. Esimerkiksi jos multa kysytään, että mitäs sulla on sanomista eksistä, niin mä sanoisin näin, että ei mulla ole mitään eksiä. Ikinä en ole saanut enkä saa. Eli se on kaikista helpoin sanoa, niin se keskustelu loppuu siihen. Vai onko Petelläkin sama, että ikinä et ole saanut etkä saa. Eli se eksistä keskustelu loppuu siihen. Mä en ymmärrä, miksi jotkut puhuu jotain eksistä. Mä en pysty ymmärtämään. Olisivat jäänyt siihen suhteeseen, jos se on niin tärkeää, että siitä pitää jauhaa. Mutta kyllä eksät on eksiä ja meillä ja Petellä ja mulla ei ollut, koska me ei ole ikinä saatu eikä tule saamaan. Se on näin. Pete sanoi, että niin ei saisi voittaa muuta kuin 7 oikein. Kuinka mahdollista se on? No Pete, sanotaan näin, että jos sä otat otat kourallisen kolikoita ja meet vaikka 50 metrin päästä ja heität ladon seinään, niin että yksi niistä kolikoista tulee takaisin ja tulee sun suuhus vaikka, niin sekin on todennäköisempää kuin lottovoitto. Mieti. Ensinnäkin pitäisi pystyä heittämään se 50 metriä niitä kolikoita ja sitten, että sieltä kimpoisi yksi vielä suuhun takaisin, niin
Sekin on todennäköisempää, että kun voittaisit lotossa. Katja, sä oot tuollainen, voi jälkikäteen tulla omille näpeleiksi, joutuu vaikka oikeuteen. Mutta Katja ei ole kysytty tuosta oikeudenkäynnistä, vaan siitä yleensä ihmisen ajatusmaailmasta, että miksi semmoista harrastetaan. Eihän tuo oikeus ole mikään pelote kenellekään. Tai jollekin voi olla, mutta eihän tommosia ajatella. Niin kuin, mäkin muistan aikoinaan nuorempana oli paljon noita autoja stereovarkaita. Ei ne miettinyt mitään, että tästä joutuu oikeuteen. Ne miettivät vain, että paljonko ne saa rahaa stereoista. Eli samahan se on näissä kaikissa. Ei niitä mietitä ennen kuin sit vasta kun ollaan siellä oikeudenkäynnissä. Ei niitä mietitä. Siinähän se just on, että ei niitä etukäteen mietitä. Tokmannillahan nyt, jos näpistää, niin saa 80 sanktio. Mä en vaan ymmärrä, että kuka sen maksaa. Mä en ainakaan maksaisi. En ole toki lähes kähveltämäänkään, mutta vaikka olisinkin, niin en kyllä maksaisi. Eli sehän on laiton juttu. Oikeus määrää sakot tai oikeuslaitos, ei mitkään Tokmannin omistajat, mutta kyllä se varmaan jollain tavalla toimii pelotteena, mutta ei se toimi sellaisella, joka ohimennen päättää jotain näpistää, niin ei se siinä toimi. Ei se mieti sitä. Eli se on vähän sama kuin menet kauppaan, joku siellä syö kuormasta, niin ei se mieti, että nyt mä joudun oikeuteen. Se miettii, että nyt on nälkä ja nyt mä syön. Näin se menee. Pete sanoo, että juu, X on X. Yhdessä on X eli XX, eli tuntematon. Niin, no niinkin. Katsotaan, poliisissa vaan saa sakkoa kirjoittaa tai sitten oikeudessa. Niin nehän menee oikeuteen, jos näpistyksessä. Ei poliisi kirjoittaa näpistyssakkoja. Nekin menee oikeuteen. Oletteko te muuten ihmetellyt, että minkä takia noissa huoltoasemilla ja kaupoissa on niin helvetin huonoa se vessapaperi? Se on helvetin ohutta ja liukasta. Miksi se on? Ja mä oon miettinyt sitä, että miksi siellä on niin huonot vessapaperit noita kauppakeskuksissa ja raviradoilla ja ties missä. Semmoista ohutta liiparetta pannaan iso pyöreä rulla, niin no siinä on selkeä syy, että sitä ei kukaan viitti varastaa, koska kotikäytössäkin se on yhtä huonoa kuin tuolla kaupassa. Jostain toki on ollut silleen, että on rysäytetty auki ja viety se iso rulla, mutta pääsääntöisesti ne pysyy aika hyvin, koska kukaan ei vie niitä kotiinsa, kun on niin pirun huonoa vessapaperia. Ihmiset polttaa vaan sillat uusi seikkailuja kohti. Kata niin tietty lipun tarkastelussa. Yrimikä sen takia, että Kata joo, huomasin sen viimeksi kaupan WC:ssä. Joo, eikö se ole huonoja ne vessapaperit? Ne on siis oikeasti ihan paskoja ennen käyttöäkin. Pete sanoo, että minä ainakin varastan kaupasta siinä vaiheesta, jos menee siihen, että muutamasta ei ole ruokaa. Se on 100% varma. Kyllä se Pete näin on, että jos se menee niin tiukaksi, että Pete sanoo, että eikä mua voi estää siinä. Nyt Pete olet tarkkana. Jos sä menet kauppaan ja otat makkarapaketin ja syöt sen ja niin edespäin jäät kiinni, niin se on näpistys. Mutta jos sä menet ottaa makkara ja kauppias estää sua ja sä viet sen silti, niin se on Pete sitten ryöstö. Eli koita olla tarkkana siinä, miten toimit. Kannattaa etukäteen miettiä. Eli jos sä viet sen makkaran väkisin kädestä, niin se on ryöstö. Mutta jos otat sen makkaraparran, avaat ja syöt, niin se on näpistys. Voi olla myöskin ilkivaltaa tai muuta, mutta näpistyksenä se tulkitaan. Katja, se niin ei siitä ainakaan mitään säästä, kun sitä pitää ottaa hirveä tukko. Niin.
Katsotaan, niin ja ryöstöstä voi tulla ihan linnareissu. Joo, se on totta. Että näpistyksestä selvii sakolla toki. Yrjö sanoo, että oletteko koskaan löytänyt kaupan sovituskopeista tyhjäksi juotuja tölkkejä? On siellä jotain ollut joskus, ja joskus on ollut myöskin näitä karkkipapereita. Ja joskus on jopa kaupan hyllyltä löytynyt sieltä olutpuolelle tyhjiä tölkkejä. Mutta en ole vienyt niitä palautukseen kyllä, että on jättänyt sinne. Pete sanoo, että sitten se on ryöstänyt kuoleva, jos ei ruokaa muulla tavalla saa. Niin, jos se Pete menee ryöstöksi ja sä joudut lusimaan, niin siellähän sä saat ruokaa sitten kyllä. Eli jos mietitte, niin kun meilläkin on näitä vanhuksia, jotka on laitoksissa eikä saa kunnon ruokaa eikä huolenpitoa, niin vangit saa parempaa. Koska vangeista pitää lain mukaan pitää hyvää huolta, niin niillä on terveydenhuolto ja ruokailut ja muut. Toki suljettu tila on se rangaistus, mutta kuitenkin ei tarvi vankilassa varmaan jonottaa niin paljon lääkärille, vai joutuuko, mitä luulette? Koska vankilassa on varmaan se juttu just, että kun vanki on sinne määrätty, niin siitä pitää huolta. Vanhuksista ei tarvi niinkään kuin. Pete sanoo, että joo, linnassa saa ruokaa. Niin. Se on Pete, ainoastaan linnassa täytyy olla valppaana, ettei se saippua pääse luiskahtaa suihkussa. Siinä täytyy olla valppaana. Kate sanoo, niin se vanha sanoo, että laitetaan vanhukset vankilaan ja vangit vanhain kotiin. Joo, sehän olisi. Mutta laki taitaa estää senkin. Mutta mä en tiedä, kun Tokmanni tuommoista juttua vetää. Voi olla, että se jossain määrin vähentää sitä näpistyksiä, mutta pitkällä aikaa Janalla on aika negatiivinen maine Tokmanille kuitenkin. Ei me saa Pete valppaana linnassa. Erittäin hyvin sanoo, että Japanissa oli 10 vuotta ilmiö, että vanhukset tekevät tahalla jonkun rikoksen joutuksen vankilaan, koska siviilissä raha ei riitä elämiseen. Niin, aivan. Joskus aikoinaan myöskin tuonne mielisairaalaan porukkaan meni, kun niillä ei ollut varaa ostaa ruokaa ja sitten ne ryyppäsi liikaa, niin meni mielisairaalaan. Ja siellähän oli niinku ruuat ja kaikki niinku periaatteessa asuminen siinä mielessä ilmasta, että joku kaupunki tai kunta sen maksoi, mutta en mä tiedä, olisiko se sitten vaihtoehtona oikeasti. Se oli hauskaa tuossa Kellokoskella, kun oli se prinsessa, niin se kuvitteli olevansa prinsessa ja se piti näitä hoitohenkilökuntaa palvelijoina. Miettikää. Ja sitten kun se joutui tuonne Sipooseen välin Nikkilän sairaalaan, niin se meni kesäkartanolle sinne. Miettikää, miten onnellinen on ihminen ollut, kun se kuvittelee olevansa prinsessa ja sillä on palvelijoita. Jumalauta, ei sen onnellisempi voi ihminen oikeastaan olla. Kaikki hoidetaan, terveys, ruokaa tulee, palvelijat tuo vaatteet ja kuljetetaan vielä sitten erikoiskuljetuksella pitkin maakuntia. Katja sanoi, että nyt olisi kyllä kiva nähdä, miten Tokmanni ja se sakon kirjoittanut noin niin kuin käytännössä aiotaan hoitaa. Ne lähettää varmaan laskun siitä perässä, mä luulen. Eihän se ole sakko, vaan se on niin kuin kulu niistä töistä, mitä ne joutuu siellä tekemään, mutta on aika kova palkkasta juttua kuitenkin. Tokmannin työntekijä on pirun kova palkka, jos ne joutuu selvittämään puoli tuntia tuommoista hommaa, niin 80 maksaa, niin onhan se aikamoinen palkka. Tokmannilla on kova palkkaista työntekijää. Pete sanoi, joo, suihketiloissa varoisin saippuapala, ettei luskata käsistä. Pidetään sitä, kun kukkaa kämmenen. Katja sanoi, että prinsessa. Niin, Kellokosken prinsessa. Mä olen nähnyt hänet ihan livenäkin kyllä.
Mutta eipä nyt häntä prinsessassa erotu. Ehkä pukeutuminen oli vähän semmoista ylitseampuvaa, mutta aika hienosti niin kun mietitte, että joku joutuu mielisairaalaan, niin se päättelee, että hän on prinsessa ja häntä hoidetaan ja hänen kartano ja hän omistaa ne, niin Jumala, ei sen onnellisempi ihminen voi kyllä olla. Eli monethan meistä haluaisi olla jotain prinsessoja ja prinssejä ja sitten lakeilijat olisi ja palvelijat ja muut. Niin. Katja, niin ja mitä sitten, jos ei kerrota osoitetta eikä nimeä, sitten joutuu kuitenkin soittamaan ne poliisit. Mutta poliisit ottaa ne nimet ja antaa Tokmanille. Eli niinhän sen käy. Mutta semmoinen henkilö, jolla elämä on päin helvettiin, niin ei sillä ole mitään väliä tuommoisista sakoista. Tai ei se sakko ole, vaan se on niin kuin Dogmani ottaa korvauksen heidän tekemästään työstä, mikä ei perustu mihinkään lakiin eikä muuhun. Mä en tiedä, onko Dogmanin tullut oven suuhun lappu, että jos näpistät meillä, niin sitoudut siihen, että maksat 80 euron vahingon korvauksen. Se on vähän sama kuin parkkialueelle, että jos parkkeerat tähän, niin silloin hyväksyt säännöt ja maksat 60 sakkomaksun. Onkohan Tokmanilla samanlainen oven suussa? Mä otan video, jos semmoinen on, että sitä ei tiedä. Ja kyllä mullakin nämä videot on joskus ajankohtaisia. Meinaan, kun mä tein siis sunnuntaina ton videon, kun oli toi robottipussi Hervannassa ja kävin ajamassa sillä. Eli uskaltauduin menemään kyytiin ja ajoin toi robottipussilla. Ja tänään tuli uutisissa sitten, että robottipussi liikkuu Hervannassa ja minä olin siellä edellisenä päivänä ottaa videoita. Otin molemmille kanaville videon siitä. Katja, lasku menee niin entisten nipun päällimmäiseksi. Kyllä vaan joo. Kyllä joo. Eli aika mielenkiintoista oli ja toi oli hauskaa, niin kun mä en saanut kaikkiin videolle, koska mä nyt sähläsin siinä vähän. Niin mä menin tuohon pussiin. Miltäs Pete kuulostaa, kun ei ole kuljettajaa ollenkaan pussissa, eikä henkilökuntaa? Miltäs kuulostaa? Onnistuisiko siellä päin? No joo, kuitenkin mä menin siihen pussiin. Mähän tulin sinne autolla ja jätin sitten pussin, tai siis vaihto kuljettaja ja auto jäi sinne taakse. Ja mä menin istumaan siihen laitteeseen niin sieltä kuuluu sitten, että onko sinun auto toi, mikä on tuossa takana. Että pysäköitkö sä tuonne taakse tuon auton. Sieltä kuulutettiin ohjaamosta, tai siis sen langan jossain, missä ne tarkkailee. Niin mä sanoin sitten, että joo, mutta se tulee vaan perässä, kun se seuraa, kun mä otan tästä videon. Niin sitten sano vaan se ääni sieltä, että ok. Mutta se ei ollut paras hetki. Kuuko ei usko. Kato video, Kuuko. Niin sitten kun meni vähän aikaa eteenpäin, niin sitten mä kerkesin vielä kysyä siltä, että monelta tämä lähtee tämä laite, niin se sanoi, että 27 yli. Mä sanoin, että ok. Ja sitten mä katsoin, että siinä on aikaa aika paljon, mä puunasin kaiken näköistä siinä ja sitten mä mietin, että mä otan videon, kun ovet menee kiinni. Ja sitten mä katsoin kellosta, että kohta menee ovet kiinni, mä sain kameran tähän hyvin, niin tämä ääni sanoi mulle, että laittakaa turvavyö päälle. Mitä helvettiä, laittakaa turvavyö päälle. Sitten mä rupesin koplaa, että missä siellä on turvavyö, ja olihan siellä semmoinen turvavyö, ja vedin sen turvavyön, niin se kuvaaminen siitä, kun ovet meni kiinni, niin se jäi sitten pois, valitan. Eli tämä ääni sieltä kehotti laittaa turvavyön, että kyllä ne kyttäisi senkin näköjään. Mutta mä en tiedä, jos pussi olisi täysin, niin ei se voisi pitää turvavyötä. Kuukosalta, mistä on kysymys, tuli just saunasta. Mutta joo, sitten kun se lähti se bussi siitä, niin sieltä tuli auto, niin se teki vielä hätäjarrutuksen, eli olihan siinä tilanteita. Mutta kautta linjan sanoisin, että aika hauska, se on tietysti 2 kilometriä aika lyhyt matka, no joo, se on vähän mielenkiintoista juttu. Mutta tulipa otettua videot siitä.
Ja ihan hyvänä. Mutta sekin on silleen, että mä vartavasten lähtenyt kuvaamaan sitä videoa, vaan me ajettiin niin ohi, niin sitten tuli mieleen vaan. Katsos, että siinä ei kyllä vauhtipäätä huimannut. No joo, ei. Ehkä se on, Katja, se on ehkä ihan hyvä näin, sanotaanko näin. Se oli ihan hyvä kyllä. Mutta miettikää nyt, että tuommoisessa laitoksessa, missä ei ole kuljettaja ollenkaan. Mutta hyvin se osasi väistää, kun kolmiotieristys tuli ja muuta. Ja, joo. En tiedä sitten, miten ruuhka-aikana menisi toi sama, vaikka, mutta se siellä toimii kuitenkin. Ja onhan toi säästö, jos te mietitte, että kun se lintuhytti, se on 2 kilometrin päässä, jos siihen rakennettaisiin rata ja sähköt ja muut, niin se maksaisi kyllä monta vuotta vetelee tuommoiseen bussilla menemään. Vetesat, olin kerran tuolla Kelan jonossa, kuulin kun joku tuli mun selän taa, no sit vilkaisin taaksepäin, noin 150 senttiä 50 kilo nainen siinä kyttäisi mua, että no olisiko se selättänyt mut, jos olisin ollut hullu. Kuuko sanoi, että kuka se nyt vie sen kullan? No kyllähän se on Espanja, Kuuko, kai sä nyt ymmärrät sen. Senhän ymmärtää jopa Eemelikin. Vaikka Eemeli on kyllä Englanti-fani ja Katja on Argentiina ja erittäin hyvin sanottu Argentiina ja Kerppenikin oli niin sekaisin, että väitti, että Argentiina. Hahmo sanoi Englanti. Eikö kukaan muu usko Espanjaa kuin minä? Mitä? Voiko olla näin? Pitää aamulla kysyä toisella kanavalla samaa, kun tässä on eri katsojia paljon kuin tuo toiseen kanavaan, vaikka samojakin. Eikö tässä kukaan muu usko Espanjaa? Kuuko nyt ainakin uskoo? Tai tietää, miten vaan. Katja sanoi, että Kalasatamassa oli kanssa tollainen, poliisi yritti pysäyttää sen, mutta siihen ei ollut sellaista ohjelmaa, että matkustaja sitten pysäytti sen. Niin, siellä on se hätänappi siellä seinässä. Kaikenlaista. Kuinka sä oot Ranska vie 4-1 Sepsani? Jumalauta, nyt sä oot heittänyt liikaa löylyä kyllä. Isät vastaan poikaset, voi jumalauta. Ei se ihme, ettei Suomi pärjää jalkapallossa, kun teillä on väärät idolit. Katja sanoi, vähän ihmettelee, miksi poliisi siitä nyt kiinnostui, kun ei se kuule mitään liikesääntöjä ollut rikkonut. Petra Niirauta, olisiko se vai mitä keinoja se olisi voinut käyttää minua vastaan? Oli muuten aika itsevarman näköisen siinä, siis se jäi sulle mieleen. Se olisi antanut sulle jotain kaasua vähän. Kaasua, komissaario Palmu. Mutta Pete, muistapa sen, että ei noiden vartioiden juttu perustu voimankäyttöön. Eli ei tarvitse olla kovin paljon voimaa, koska ne on niin kuin lähinnä sen takia, että ne toteaa tilanteen ja soittavat poliisit tarvittaessa. Ja vaikka niitä on usein, joskus ne yrittää siinä voimalla jossain, mutta sehän ei ole niiden se ykkösjuttu. Että niillä lähinnä on se, että ne on paikalla, niin se jo rauhoittaa aika paljon. Katso, niin paljonkaan siinä oikeasti on tehoa, mutta se on rajoitettu jollain.
No pakkohan siinä on olla, jos sinne mahtuu sisään vaikka 20 henkeä, niin kyllä siinä täytyy potkua olla. Jumalauta, kun tuommoinen lähtisikin käsistä ja vetäisi 80, niin kyllä siinä olisi olemista. Mutta onhan se hätäpaine. Pete sanoi, rautas oli mun käteni ulottavilla, ei se kaasu olisi auttanut, jos hullu olisin ollut. Mutta Pete, hei, 150 senttiä, 50 kiloa, kun sä olisit vähän yrittänyt liikuttaa kättä, niin se olisi ollut jo toisessa paikkaa, että se olisi hypännyt kuin kaselli vaan pois siitä. Ethän se olisi saanut sitä juoksemalla kiinni, niin sitten se olisi vaan pysähtynyt ja päästänyt kaasua. Että kyllä Pete, se olisi ollut tiukka paikka. Katsotaan, ei vartijat yleensä käy kenenkään päälle, jos se on ihan pakko. Ei ne kyllä yleensä. Yleensä ne on aika asiallisia. Mäkin kun käyn kaupassa, niin joskus kysynyt jopa neuvoa, niin kyllä mä sanoisin, että nuo vartijat on ollut ihan asiallisia. Mutta sitä mä en ymmärrä, Katja, miksi vartijoita sanotaan stevariksi. Nykyslangissa stevariksi. Koska sillä oli ihan erillinen merkitys entisaikaa. Jos sä oot jossain kaupassa vartija, niin ei sua voi stevariksi sanoa. Mutta se on nykyslangiin mennyt kyllä. Katja sanoo, että vaan ne painihommat tarttuu lehtiin. Kerppeli sanoi, että hän olisi potkoissa jujusi potkun haarojen välissä, olisi ollut siinä. Niin. Joo, ymmärrättekö minkä takia tuohon slangiin on tullut tuo stevarisana? Mä en kyllä sitä ymmärrä. Pete sanoi, että niin kaikki on mahdollista sisäistä, jotenkin Pete, enkä hullu tai ole hullu, mutta anyway, no kai tajusitte. Yrjö Mikael ei kysytty sitä, että mikä, kyllähän me kaikki tietää, että se oli teollisuusvartija stevari, mutta miten siitä on tullut sitten kauppavartijalle sama nimi? Kyllähän toi nyt tiedossa on ollut, se tiedettiin jo 70-luvulla, että se olisi stevarille teollisuusvartija. Silloinhan niitä olikin. Silloinhan ei kaupassa ollutkaan vartijoita. Ja no 70-luvulla kai niitä paljon, 80-luvulla niitä tuli enemmän noita teollisuusvartijoita. Mutta toi kauppavartijat taisi tulla vasta 90-luvulla. Eli kyllä tuo niin sanan merkitys tiedetään, mutta miksi se on tullut slangiin? Kun mun mielestä tuntuu vähän hölmöltä, että kaupanvartija sanotaan stevariksi. Minä vuonna Suomessa alkoi yleistyä se, että kauppoihin tuli vartijoita? Vartijat alkoivat yleistyä suomalaisissa kaupoissa 1990-luvun aikana. Ilmiö vauhdittui erityisesti vuosikymmenen alun laman, myymälävarkauksien lisääntymisen ja kauppojen aukioloaikojen vapauttamisen myötä. Joo, juuri niin kuin mä arvelinkin, lama teki sen. No milloin tuosta teollisuusvartiointi alkoi Suomessa niin kuin isommassa muodossa? Onhan sitten toki ollut jo 30-luvullakin, mutta kuitenkin. Teollisuusvartiointi alkoi Suomessa laajemmassa mittakaavassa vuonna 1959, kun maan suurimmat vakuutuslaitokset perustivat Suomen teollisuuden vartiointi Oyn STV. Toiminnan ensisijaisena tarkoituksena oli ehkäistä teollisuuslaitosten palo- ja omaisuusvahinkoja. STV kasvoi nopeasti alan johtavaksi yritykseksi ja nykyisin kyseinen yhtiö tunnetaan nimellä Securitas. No mitäs nuo vartiointiliikkeet 30-40-luvulla, ne oliko ne vaan niin kuin yritysten omia vai miten se silloin tapahtui? – 1930- ja 1940-luvulla kaupallinen vartiointiala oli Suomessa vielä lapsenkengissään. Valtaosa vartioinnista oli yritysten ja tehtaiden omaa toimintaa, kuten omia yövahteja, mutta myös ensimmäiset itsenäiset vartiointiliikkeet olivat jo aloittaneet toimintansa.
Ensimmäinen yritys. Suomen ensimmäinen yksityinen vartiointiliike, Suomen Vartioimis- ja Sulkemis Oy, perustettiin vuonna 1922. Niin, Suomen vartioimis- ja sulkemisliike, voi perkele. Ei, tuossa yleensä lehdessä lukee jotain, että vartija käytti kovia otteita, niin kyllä siinä yleensä syy on olemassa. Ei mua ainakaan kertakaan vartija painanut maahan. Kerppinen, että Stewart on vartija siitä, että niin varmaan tuleekin. Se ei tukkaan tuosta teollisuusvartijasta, vaan se tulee Stewart. Se on englanninkielinen sanasta. Okei, nyt se on jotenkin ymmärrettävä. Mitäs kanava sanot tässä, että oltiin molemmat nyt väärässä? Että se tuleekin englanninkielinen sanasta, ja englanninkieltähän käytetään slangissa aika paljon. Pete huvitti kuitenkin, kun pikkutyttö nainen siinä selkänä takana tuijotti. Unohdin mainita, oli ainoa siellä kylässä silloin, mutta huvitti niin pieni ja nuori. Pete, sähän olet sovinistisika. Kyllähän ne pienet naisetkin hyvin kelpaa eri hommiin. Että jos kun puhutaan tuosta teollisuusvartioinnista entisaikaan, ne oli sellaisia vanhoja ukon käppänöitä. Ei ne ollut mitään pikajuoksia eikä voimanostajia. Että vanhoja äijiä, niin kuin mäkin muistan monessa paikkaa, kun ollut töissä, niin on sellaisia vanhoja ikäloppuun papparaisia oli vartioina. Nyt on vaan sitten nuoria höyhenen kevyt tyttöjä, että ei kai se paljon siitä eroa sitten. Joo, 90-luvun lamainen vartijoille tuli kauppoja, aukioloajat laajeni. Yrjö, mikä sä oot perkele metsään meni. Joo, niin. Kerppeni perkele, se varmaan tekoälyltä kysyt on. Vedesat sen voi sanoa, että nykyään Kemin Kelassa seisoo noin 2-metrinen vartijamies molempina päivinä, torstaina ja perjantaina. Asioiko joku vielä Kelassa? Eikö se ole mennyt ihan sähköiseksi se touhu? Ja molempina päivinä, onko se 2 päivänä vaan auki, torstai perjantai? Joo, on taas aikoihin eletty. Vedesat siitä on aikaa 4-5 vuotta, okei. Torstai perjantaina Kela. Mä en kyllä Kelasta tiedä yhtään mitään, onko se auki vai kiinni vai onko niillä vielä toiminnassa konttoreita? Eikö se ole kaikki sähköistä jo? Vai onko sitten semmoinen joku hätäjussu, jolle ei olla ole semmoista sähköistä mahdollisuutta, en tiedä. Kerppäiset englannin ja ruotsin kielestä tuo slangi yleensä sanat tulee. Niinhän ne tulee joo, kyllä. Mä vaan itse sotkeudun siihen, kun Stevari oli aikoinaan teollisuusvartija, niin mä ajattelin, että se nimi on otettu, mutta se on tullut sama sana sitten niin kuin englannista, että aika mielenkiintoista. Pete sanoo, kyllä siellä asioi. Okei. Torstai perjantaina 12.16. Katja, sitten ennen oli myymälä etsivä. Niin, esimerkiksi Stockmannilla oli myymälä etsivä. Mutta joo, se oli myymälä etsivä nimellä. Stockmannilla oli ainakin. Stockmannilla, ei Stockmannilla, vaan Stockmannilla. Helsingissä oli joskus myymälä etsivä. Ja Renlundit oli töissä, mä en muista oliko siellä. Me ei ollut ehkä samassa tai siis työtilat samassa paikassa.
Mutta joo, eihän nuo vartijat ja muut ei ole rehellisiä ihmisiä varten vaan. Stockmannilla oli myös hissipojat ja tytöt. Juu, niin oli aikoinaan, kyllä. Kyllä. Stockmannilla nyt ainakin oli. Kerpesät edes vanhasta tarinaa sanoi, että lähdet tsiikaan noita fotoja, kun menen katsomaan piirustuksia aamulla töissä. Katja, sä oot nykyään, niitä varmaan harvemmin tarvii, kun on kameravalvonnat. Tosiaan aika monessa paikkaa on kyllä ala-arvoista kuvaa niissä, niin päätele mitä lehtiin laitetaan. Niin, jos niitä sumennetaan tarkoituksella. En tiedä. Mutta koko ajan tuo kuvatekniikka paranee ja täsmentyy nuo kuvaamiset. Että Yrjö Mikaset Ylöjärvellä vanha klassikko, ukko meni kerran Kelaan käynnissä olevan moottorisahan kanssa ja toisi, voi saa. Petri Hourulla, toinen niistä puhuu jopa Venäjä ja Ukraina, Suomen lisäksi on erittäin kohtelias. Minulla toki olen hänelle myös ja toivotan aina hyvää päivänjatkoa. Eikö sä sille nuorelle tytölle sanonut hyvää päivänjatkoa? Ajattele, miten se kiinnitti suhun huomiota, jos sä katsoit, että onpas tuossa komea mies tullut tänne. Ai dynamiittia toisen kerran. Hei, muuten mä kerron teille yhden jutun. Mä kävin syömässä tuossa Vetelissä Kampelli hotellissa. Siellä oli lounas. Eläkeläiset sai halvemmalla, niin kävin syömässä matkalla, osu kohdalle. Ja sitten mä rupesin miettimään, että mistä Kampelli on saanut nimensä. Mitä teille tulee mieleen, mitä toi Kampelli, mistä se on saanut nimensä? Ja mua vaivasi niin paljon, että mä rupesin selvittämään tekoälyllä tietysti. Mites muutenkaan? Mitä teille tulee mieleen tuo Kampeli-sanasta, mikä se voisi olla? Ja mä itse kyllä menin ihan metsään. Yrjö Mikael ei pystynyt tuolla kun tuolla pelikoneella ei pysty googlettamaan, niin sanoppa mitä tulee ensimmäisen mieleen, mikä tuo Kampeli on. Eikö Kampeli, Katja? Erittäin hyvä meren elävä. Onko se sama mieltä kuin Katja, vaikka kirjan on yksi eri, niin se on noin. Kerppesotsen opisto, ei se ole, se tarkoita sitä. Vetäsät runnari sanoi toki, mutta oli vaan minusta huvittaa, kun vartioi minua. No kyllä minäkin vartioisin, jos sä tulisit yksin Kelaan. Puhisisit siinä tullessa. No niin. Vete on aika massiivisen näköinen, ei se ole mikään luikkuukko. Pari 3-4 Eemeliä ainakin menisi tuohon Petri Hourulaan. Mutta voihan sen niminen opiskelu olla, mutta se ei tarkoita sitä, mistä se on. Mä kerron teille, se on saanut nimensä 1600-luvulta. Eli se on niin vanha. Ja mä itse ajattelin sillä tavalla, kun siinä on se kaustinen lähellä, että se on joku soitin. Mutta ei se ole soitin. Ei ole, mä olin väärä siitäkin. Ja toki tässä on vähän sama kuin te meinasitte, että Kampela on mereelävä ja sitten muuta, niin mä mietin, että Kampelin se olisi vähän niin kuin kannel tai joku tämmöinen. Ei. Vaan tämä Kampeli-hotelli on saanut nimensä Kampeli-ukosta, mikä oli aikoinaan veteliläinen legenda. Ja tämä oli kova ukko, se oli tosi jääräpäinen ja vastusti kruunua ja antanut sinne mielellään rahaa. Ja se oli niin tiukka ukko, kun Kaustinen ja Veteli riiteli kirkon paikasta,
niin sitten sen joku sukulainen oli haudattu Kaustiselle, niin se oli jumalauta käynyt yöllä kaivamassa haudasta sen ruumiin ja tuonut takaisin toisen kunnan hautausmaalle. Siinä on kyllä jo tiukka äijä. Mitäs mieltä olette siitä? Katja, jos sun sukulainen vahingossa haudattaisi Turkuun, niin se kävi sitkö yöllä kaivamassa ylös sieltä ja toiset Kirkkonummelle. Kyllä se vaatii sitten jo luonnetta, mä sanoisin näin. Peter, juu, en ole kovin luikku. Katja, sä et ymmärrä, miksi jotkut raivoo Kelassa, siitä tuskin on muuta kuin korkeintaan haittaa. Niin, joskus ne virkailijatkin voi ärsyttää, jopa tahallaan, niillä on huono päivä. Yhdessä joo, että Kela on turvapaikka raivata, se on vain järjestelmä. Mitäs mieltä olette tämmöisestä kampeliukosta, että meni toisen kunnan puolelle, kaivo haudasta ylös sukulaisensa ja vei oman kunnan puolelle hautausmaan? Lauta siinä on kyllä ollut. Petesä Katja, no asiasta jos ei ymmärrä tätä, on vaikea selittää, mutta voi olla monia eri asioita. Katsot kevyt hautarauhan rikkominen ja muuta aika ällöttävää toiminta. En mä tiedä, oliko 1600-luvulla mitään hautarauhaa olemassakaan. Eikö se ole, eiköhän se ole myöhempää perua toi hautarauha? Koska Suomen lakiin tuli niin sanottu hautarauha? Hautarauhaa suojaava sääntely tuli Suomen rikoslakiin sen säätämisen yhteydessä vuonna 1889 ja laki astui voimaan vuonna 1894. Nykyisessä muodossaan säännös hautarauhan rikkomisesta on määritelty rikoslain 17. luvun 12 pykälässä, joka uudistettiin vuonna 1998. Sitä ennen hautoja ja vainajia suojattiin jo vuoden 1734 Ruotsin valtakunnan laissa sekä sitä vanhemmissa kirkkolaissa ja rauhalainsäädännössä. Eli 1600-luvulla se oli sitten aika hapuilevaa vielä. Ei varsinaisesti hapuilevaa, vaan suoja oli jopa nykyistä ankarampaa. 1600-luvulla rikoksia hautarauhaa vastaan käsiteltiin vakavina uskonnollisina ja yhteisöllisinä rikoksina, joista rangaistiin ankarasti. Suoja perustui pääasiassa kahteen asiaan. Maallinen laki. Keskiajalta periytyvät kirkkorauhalait määräsivät kirkon tai hautausmaan alueella tehdyistä rikoksista, kuten väkivallasta tai varkauksista, moninkertaiset sakot tai kuolemanrangaistuksen. No mites toi kampeliukko ei saanut sitten, kun haki sukulaisensa Kaustiselta Vetelin puolelle? Tämä viittaa hienosti paikalliseen ja spesifiin kansantarinaan tai historiikkiin. Termi kampeliukko ja kertomus vainajan luvattomasta siirtämisestä kuntarajan yli Kaustiselta Veteliin kuulostaa juuri sellaiselta perimätiedolta tai kylätarinalta, jolla kuvattiin entisajan tiukkaa suhtautumista hautarauhaan ja seurakuntien välisiin rajoihin. Vaikka tarinan tarkat yksityiskohdat ja pöytäkirjat eivät suoraan löydykään yleisistä historian kirjoista, tapaus kuvaa erinomaisesti sitä, miksi lakia tarvittiin. Seurakuntarajojen pyhyys. Ennen vanhaan Joo. Ei 1600-luvullakin oli jopa kuoleman rangaistus saattoi olla, mutta hän ei ilmeisesti saanut, hän oli tiukka ukko. Se oli semmoinen kylän pohatta, niin ei sitä varmaan ole kukaan uskaltanut lähteä sieltä hakemaan tuomiolle, siinä olisi kärsinyt itse sitten. Kerpeset voi olla periaatteen mies, kai sitä ajattelee, että tulee itse, jos ei hae sitä. Sekin vielä. Katsotaan tai kirkko määräsi rangaistukset omalla alueellaan 1600-luvulla.
PTS on työttömää, jos olet oikeutettu Kelan tuki, et ole saanut laskua tai olet 3 kuukautta myöhässä satojen soittojen jälkeen, kun olet itse selviytynyt postin ongelmat, voi olla, että Kelan kanssa. Ihmiset periaatteen ihminen on just paras. Joten Kelan kanssa saa taistella niin, että ylipäätänsä ja maksat laskut Kelan päikkäreistä itse. Niinhän se on nykyisin, että se on aina yksityishenkilön virhe sama mitä tapahtuu. Mutta joo, mä lähden tästä nyt huimiin seikkailuihin ja niin aamulla sitten palataan, katsotaan onko silloin jotain uutta tarinaa vai eikö, katsotaan sitten. Mutta kyllä tästä joutaa, 2 tuntia 40 minuuttia on mennyt, ne on tässä nyt taas kulutettu teidän arvoisaa aikaa. Joo, mukavaa maanantai jatkoa ja huomenna Rautarunnari-kanavalla aamun lähetys. Sillä mennään.